Morjesta! Mä haluan aluksi kiittää sua siitä, että sä katsot ja kuuntelet näitä mun podcasteja. Ja jos sä tykkäät tästä kontentista, paina videolle thumbs up, subscribe tää kanava, jos et saa sitä vielä tehnyt, ja ilman muuta kerro tästä videosta ja tästä kontentista sun kavereilles. Mä haluan ottaa pienen ajan sun päivästä, jossa mä kerron nopeasti sulle mun treeniohjelma sekä valmennuspalveluista. Mun verkkosivuilla testoriginal.comista sä löydät kaikki mun treeniohjelma sekä valmennuspalvelut. Sieltä löytyy kattava lista erilaisia valmistreeniohjelmia, jotka ovat erittäin edullisia sekä toimivia. Jos sä haluat esimerkiksi kasvattaa tosi paljon lihasmassaa, niin tällöin mä suosittelen sulle mun Kova Ydinmassa 3 treeniohjelmaa, joka on erittäin tehokas treeniohjelma, yksin suoritettava, ja se pitää sisällään erittäin laajat videoopastukset, miten sä pystyt suorittamaan nämä treeniliikkeet erittäin tehokkaasti, kohdentusti sekä ennen kaikkea turvallisesti. Jos sulla on halua oppia itse ja laajentaa sun tietotaitoa niin treenaamisesta sekä ruokavaliosta ja mahdollisesti haluat itsekin toimia personal trainerina, niin tällöin mä suosittelen sulle mun kehorakennuskoulua, joka on verkossa käytävä personal trainer kurssi, jota sä voit käydä omaan vauhtiin läpi. Tässä kurssissa mä opetan sulle videoopastuksena kaiken mun tietotaidon treenaamisesta, ravinnosta, ihan aloittelijatasosta jopa sinne kehorakennuslavalle asti. Eikä tää kehorakennuskoulu on erittäin kattava kurssi, jossa mä annan sulle kaiken mun tietotaidon ja se sopii ihan aloittelijoille tai jopa kokeneille treenaajille. Jos sä taas etsit itsellesi mentoria tai personal traineria, valmentajaa, joka räätälöi sulle kaikki treeniohjelmat, ruokavaliot ja vie sut sun tavoitteeseen, niin tällöin tästä löytyy sulle erittäin pätevä sekä intohimoinen valmentaja. Ja jos sua kiinnostaa tietää lisää mun valmennuspalveluista tai kehorakennuskoulusta tai mun valmistreeniohjelmista, niin lähetä mulle Instagramissa viestiä. Mä ilman muuta haluan auttaa sekä vastaa sun kaikkiin kysymyksiin. Eli jos sä etsit itsellesi ammattitaitoista ja intohimoista valmentajaa, laita mulle IG:ssä viestiä ja katsotaan, mitä mä voisin tehdä sun eteen. Pidemmittä puhetta, laitetaan podcasti pyörimään. Sitten alkaa ja Original Cast, me olemme saaneet Suomen kovimman ammattilaiskehonrakentajan suoraan Savonlinnasta. Toni Kohonen, mukava taas päästä höpöttelemään äijän kanssa. Samat sanat tästä onkin viime kerrasta, onkin vähän aikaa. Niin, tai siis ollaanhan me puhuttu paljon keskenämme, mutta tätä podcastin muodossa. Joo, kyllä soiteltu ollaan ja tälleen näin, mutta sitten tässä vähän niin kuin julkisesti muidenkin kuulen. Niin se on. Onko sä Tampereella vai missäpä nyt? Joo, Tampereella. No puhutaan vähän aluksi, että mitä Tonille kuuluu, että ihmiset varmasti haluaa kuulla, että niin Toni on asustellut Tampereella, sä oot sun ojentajaa loukkaantumisesta varmaan aika hyvin jo kuntoutunut. Joo, kyllä siis kyllähän se vieläkin siis vähän perässä silleen tulee, mutta se menee koko ajan eteenpäin, että ei tässä nyt enää pitäisi niinku semmoista mahdotonta, niin kun tiedätkö, matkaa olla tuohon terveeseen ojentajaan, mutta ne hommat, missä huomaa, niin sitten jos teet jotain ojentajaliikkeitä ja siitä heikommasta loppuu se poweri, niin se liikehän loppuu sitten siihen niin kuin molemmilta käsillä. Että niin semmoista vielä pientä rajoittavaa, mutta siellä on vähän erilaisia treenityylejä nyt, niin ei jahtaa vaan sitä isoa rautaa pelkästään. Joo, onko se ei jarruta sun olkapääreenejä tai rintareenejä enää kuitenkaan? No kyllä se niin kuin, sanotaan näin, että enhän mie siellä voimissa ole ihan lähellekään, että mitä on ollut joskus, että ne kovan rauhan punnerukset on varmaan tuon loukkaantumisen myötä tehty, että on keskittynyt vähän enemmän tekemään tarkemmin sitä työtä sitten kohdelihaksella, että se ei ole noissa punneruksissa, että jos ojentajat niin mukanakaan, niin se rinta- ja olkapääpunnerukset. Painot on vähän pienemmät, mutta niin eiköhän mut ukko saada yhtä isoksi kuitenkin kuin aiemminkin. Onko tullut uusia liikkeitä, niin kuin uusia, että sä oot vaihtanut tankopunneruksen, vaikka kaapelipunneruksen tai tämän kaltaisia asioita, jotain laitteita tai mitä sä niin kuin nyt ottanut käyttöön arsenaaliin? Koska mä tiedän, että mä poistan vielä. Tonihan on oikeastaan melkein legendaarinen siitä, että vittu vapailla painolla on rakennettu se, niin kuin se suurin lihasmassa siellä likaisilla hämäkiseittisillä ruosteisilla jyryn painoilla. Joo, onhan siis siellä tuossa tietysti, kun tuossa loadedilla reenaa, niin onhan siellä sitä laitevalikoimaa sitten sille, että onhan se minua auttanut nyt. Sitten tämän loukkaantumisenkin myötä niin saanut eristettyä noita lihaksia vähän paremmin, että eihän niin kuin semmoisia, en mietin vapaan
vapaan painon tankopunneruksia esimerkiksi en tee ollenkaan enää, että ne on jäänyt kokonaan pois. Että sitten on siellä jotain laitteita, mitä on sitten tullut, mutta en kaikkia vapaita painoja ole kyllä jättänyt pois. Että käsipainopunneruksia tee edelleen aika paljon ja tämmöiset. Kyllä yritän sinne aina jonkun vapaan painon liikkeeseen ottaa joka reeni. Joo, kyllä mulki on aina yksi vapaa paino pitää olla kyllä, mutta mulla on vähän vaikeuksia kanssa, että kun Melissa toimii varmistajana, niin se on niin paljon helpompaa jotenkin käsipainojen kanssa tehdä se turvallisesti ne pakkotuostot vapaalla, niin kaikki tankojutut on kyllä aika lailla. Ja niin mä haluaisin tehdä vinopenkkiä vapaalla tangolla, mutta se on, me molemmat tiedetään, siinä on niin vaikea jeesaa jopa meidän niin kuin toiselle pakkotuostoon, kun vaikka sulla olisi korokkeet sun muuta, niin sä joudut tehdä se tälleen jeesata, niin Melissa ei kyllä hirveän monta pakkotoistoa siihen pysty antaa, ja sitten tulee taas se loukkaantuminen, ja missä Tonikin rikkoi sen ojentajansa, niin se oli tämä kyseinen liike nimenomaan Tang Smithissä tosiaan. Oli, se pitää vieläkin tähän korjata, että se oikeastaan, niin se oli ihan sama mikä liike se olisi ollut, kun se laitoi sen painon räkkäsin telineisiin. Ja joo. Mutta täytyy sanoa, sitä vinopenkkiä, niin siis tangolla, niin se on kyllä oikeastaan ainut punnerusliike niin kuin tangolla, mitä on tehnyt niin kuin esimerkiksi tämän vuoden puolella, että on mistä välillä tehnyt. No, eli sä oot tehnyt sitä edelleen kuitenkin loukkaantumista? On kuitenkin, ei se mitään kammoa jättänyt eikä semmoista, että se olisi eri asia, jos se olisi siinä punnertaessa hajunut. Joo, ja revennyt, tiedätkö, sinne, joo, kyllä. Joo. Mä voin laittaa nopeasti tähän pyörähdyksen mun omasta vinopenkkismitistä, kun mä loukkaannuin siinä, tai en loukkaantunut, mutta tapahtui accidentti, mulla oli suojelusenkelit ympärillä, mulla ei sattunut mitään, mutta siinä oliko siinä 160 kiloa, no klippi lähtee pyörimään nyt, no siinä sä näitte ihmiset, näit sä mitä mä tein tuossa, mä edittasin tuohon tuollaisen hienon klipin, näit sä sen? Joo, tosi tarkasti näin. Mutta joo, pointtina ehkä ihmiset tässä on se, että huolimattomuudesta tapahtuu tosi paljon loukkaantumisia, eli varsinkin kun sä alkaa rutinoitua, sä oot kokenut treenaaja ja vähän fiilistelet, että laitat sen tankoon, mutta ei se jäänytkään sit siihen, ja sit sieltä tuleekin, tai tapahtuu jotain, että sä menet kyykyssä, ja sä luulet, että siellä on, se on siinä telineessä, ei olekaan, ja sitten mennään. Siis kirurgi sanoo mulle, kun se leikkasi ton käden, niin se sanoo, että suurin osa urheiluvammoista tapahtuu lämmittelyissä, varsinkin kuntosalilla. Et mullahan oli kans. Sehän ei ollut edes työsarja, mitä mietin, se oli lämmittelysarja vielä, mutta se sanoo, että se yleensä johtuu siitä mentaalisesta puolesta, että tee sitä yhtä huolellisesti kuin se tekisi sen työsarjan, niin siellä tapahtuu sitten näitä juttuja, että niissä pitää olla pannu samalla tavalla mukana kuin niissä kovissa sarjoissa, niissä kun ruvetaan sitten lämmittelemään, että se on vaan muistutuksena kaikille. Hei. Ei tarvitse sitten 2 vuotta niin kuin tirvistellä tämmöisen vaivan kanssa sen jälkeen. Ennen kuin mennään muiden ihmisten kehonrakennukseen, niin käydään vähän läpi Tonin kehonrakennusta. Te ketkä ette tunne Tonia, mä vähän kerron Tonista sillä, että Toni on niin kuin todella motivoitunut, semmoinen niin kuin tekeminen on vittu kovaa, niin ruokapuolella, salilla, brutaalia tekemistä, ei hifistele, se on semmoinen niin kuin kylmäpäinen jääräpää oikeastaan tuon treenaamisen suhteen, ja on painanut, mä sanon sen, Toni ei tässä loukkaannut varmastikaan, kun mä sanon, mutta Toni ei ole geneettisesti lahjakas, niin kuin, ei millään tasolla, niin kuin, ei esimerkiksi, että kuinka kaunis ja hieno flow sen fysiikassa on, vaan Toni on tosi rujo suomalainen, eikä ollut suurin ihminen aina, vaan se oli semmoinen, että kovalla työllä, brutaalilla tekemisellä, vapailla painolla, paskaisessa salissa, siis mulla on vaan niin kova, Toni on niin kuin Suomen Dorian Yates, se on tullut vaan sieltä ja näyttänyt vittu vaan, että mitä oikealla asenteella tekemisellä pystyy saada tavallaan aikaiseksi. Ja nyt Tonilla on, me ollaan Tonin kanssa kahdestaan puhuttu, jonkin verran tavallaan siitä, että kuinka pitkälle Tonin kehorakennusura, kilpailuura tulee jatkumaan. Mä vähän jotenkin jopa heijastan, jos sä oot nähnyt, niin Toni ja Ian Vallerineen, eli Tonikin tosi paljon puhuu, että kun se tekee tätä hommaa niin jääräpäismaisesti, tiedätkö, että se ei mene käymään juhlissa, se pysyy sen aterian luona ja pysyy siis sen rutiinissa ja skippaa tosi paljon semmoisia normaalien ihmisten elämän kokemuksia, vaan sen takia, että sillä on fokus tässä. Mutta Tonilla on ajatuksena ollut se,
että kun tämä kilpakehorakennus on niin kuin tavallaan ohitse, niin sitten on se aikakausi, että voi mennä tekemään semmoisia asioita, joita ei niin kuin, kilpakehorakennusuran aikana pystynyt tehdä. Ja mun kysymys tässä, tai mitä mä yritän kaivella Tonista esille, on se, että missä sä näet, että missä me mennään sun uran suhteen, kuinka pitkään se mahdollisesti tulee jatkumaan, mikä sun visio siinä on, onko sulla joku takaraja, vai meneekö sä vaan ihan flow mukaan, nyt sulla on ollut vähän loukkaantumisia, vastoinkäymisiä ja henkilökohtaisiakin asioita, mistä me ollaan Tonin kanssa kahdestaan puhuttu ja semmoisia niin kuin, että se ei ole ehkä ollut enää niin selkeää, kun silloin 25-vuotiaana nyt vaan painetaan get big or die trying -asenteella, vaan Tonilla on nyt se on, Toni on paljon aikuisempi nykyään, siellä on niin kuin erilaisia ajatuksia. Toni on myös tosi varovainen niin kuin terveyden suhteen, pitää siitä todella tarkkaa huolta ja näin, niin missä me mennään tämän suhteen, että mitä sulla on nyt niin kuin suunnitella ja mitä sä näet, että onko sulla jotain niin kuin rajoitteita, takarajaa, mikä sun visio tässä on? On me sitä, niin kuin, no me ollaan tästä Timon kanssa, kyllä kahdesta ollaan jonkun verran juteltukin joskus, että niin, kyllä me olen sen piirtänyt sen rajan, mä nyt 36 vuotta. Niin mä sen rajan piirtänyt vähän siihen 40. Siis ootko 36 nyt? Joo. Vittu, mä oon jotenkin, okei, okay. No joo, mä oon 30 ensi kuussa, että no. En... Niin tota, me on piirtänyt sen, me luulen vielä, että mulla on se, ne parhaat vuodet vielä edessä, että kyllähän se ojentaja vamma on tehnyt siihen niin kuin tosi ison loven, se toi henkisiä ongelmia ja kaikkea tämmöistä, että nyt sanotaan näin, että mennään vuosi kerrallaan sillä tavalla, että joka kerran kisoissa näkee, että mihin suuntaan se on mennyt, että jos se menee se homma eteenpäin ja me on parempi vuosi vuodelta, niin kyllähän me sitten menen sinne 40 asti, että se on ihan selkeä. Ja totta kai sillä, että se terveys on siellä aina etusijalla, että kaikki näyttää tällä hetkellä niin kuin aivan loistavalta kyllä sen suhteen, mutta se pitää muistaa, että kun tämä ei ole kuitenkaan, niin kuin, joillekin tämä on koko elämä, mutta ei siihen kannata ihan koko elämää lyödä tähän niin kuin hommaan, vaikka tämä miten hieno ja vaativa laji onkin, että pitää päästä jossain vaiheessa katsomaan vähän jotakin muutakin. Että se on sitten sen 40 jälkeen se, että aloittaa toisaalta niin sanotusti uuden elämän, mutta olen minä oppinut eri tavalla, mitä minä olin alle 30, niin olin tosi semmoinen niin kuin strikti, just niin kuin sinä puhuit noista asioista, ja se minä pein kellonkaan huolta siitä syömisestä, ja minä otin sitä ehkä jopa, minä tein sitä ehkä itselleni liiankin tarkkaa. No, en voi sanoa, että en olisi ehkä saavuttanut niitä asioita, ei, Toni, mitä... Toi on just se, mikä mulla herättää semmosia viboja sussa, tiedätkö, kun sä olit niin fucking niinku jääräpäis seuraa, niinku, ei toisilla ole tuommoista ollut, tiedätkö, niinku sulla. Se oli se, että mulla oli se kovin tavoite, oli se, että me päätin ja minä halusin olla ammattilainen. Ja mä olin asettanut silloin takarajan siihen, että mä oon 35, että silloin mulla pitää viimeistään olla ammattilainen. Että me jatkan tätä hommaa. No sitten mä olin 33-vuotias, mä sain sen ammattilaiskortin silloin. Ja sitten kuitenkin niin kuin siihen asti se oli, ja on se, oli se sen jälkeenkin, sinne ammattilaiskisoihin asti, niin kyllä mä koko ajan tehnyt asiat, niin kuin, mutta mulla tippui siellä tietyllä tavalla joku apina selästä. Tämän mä oon itse huomannut tämän. No. Niin elikkä se oli kuitenkin mun ensimmäinen semmoinen iso voitto. Musta mä en ikinä voittanut Suomen mestaruutta. Mä olin sillä kakkonen, kolmonen. Se jää aina semmoista pikkuhilkusta kiinni ja normaalisti siihen, että se siinä lopussa vähän tapahtui jotain, että se kunto ei välttämättä aina ollut. Laha oli huonona siinä yhdessä SM-kisassa, en mä muistan. 2019 niin se meni ihan silloin. Se meni tosi kovasti penki alle, mutta siitä voisi kirjoittaa elokuvaa siitä Phoenix-linnun nousemisesta sitten 6 viikon päästä ammattilaiskorttiin. Se oli semmoinen, että missä ei oikein oma pannukaan meinannut kestää oikein mukana sitten. Et ensin hirveä pettymys. Sieltä sitten älytön nousu kuitenkin. Niin tuota. Mä just Toni katoin, ja tämä ihmiset näette tämän videon Tonin YouTube-kanavalla, mutta mä just vähän aikaa sitten katoin sen sun Islannin kisavideon, sen kun sä Renne oli siellä ja JP, ja te aloitte itkeä siinä. Ja se oli ihan se oli niin kuin... Se onnellisuus tarttuu muuhun. En tiedä, tarttuuko se muihin ihmisiin, mutta kun sä oot mun hyvä ystävä ja näin, niin se
se oli vaan jotenkin tosi, mulla tuli vaan niin kuin itsellekin tosi onnellinen, vähän semmoinen olo itsellekin siinä, tiedätkö, haisto sen onnellisuuden, ja sitten kun te maalasitte toi sinne siellä sitten kisojen jälkeen, että oliko täällä joku veto siinä tyyli, että jos Toni voittaa ammattilaiskortin, niin Toni saa maalata hänen valmentajansa kisaväreillä, tai miten se meni sitten, että... Itse asiassa se taisi, se oli itse asiassa, me oltiin lähdössä silloin sinne kisapaikalle, ja niin minä sanoin sitten, minä sanoin JP:lle silloin, että no niin, mistä kun me voitaan illalla, niin sitten maalataan valmentajakin, laitetaan värit pintaan, niin se naureskeli vaan siinä silloin, mutta niin, siinä oli silleen jännästi yhtäläisyyksiä pitää mainita tuosta, että niin, minä tiesin silloin aamulla, että minä voitan. Minä katsoin silloin, mun kunto oli semmoinen, että minä tiesin, että minä olin niin varma, että niin että minä voitan. Ja JP tiesi, minä näin siitä sen niin olemuksesta. Se oli niin rentoa se homma sinä päivänä siinä, että niin siinä oli niin hyvät vibat ilmassa, niin ne näin samaan nikkisessä nyt, kun ne voitti tuon overall. No se nikkinen sanoi itse asiassa, että, no, että siellä oli jossain vaiheessa semmoinen aika varma olo siitä. Että... Oli, ja sitten mulla tuli samat nuo, että me nikkisille, niin me olin jakamassa palkintoja siellä, niin pääsi se overalli pysti antamaan. Mutta kyllähän mä menisin itkeen vollottaa käydä itse siinä, kun mulla ei itsellä sitä titteliä ole, ja sitten niin valmennettava sen nappas, niin se oli mulle niin kuin tosi iso juttu. Joo, päästään puhumaan siitä kohta, mutta se olisi ollut kyllä hienoa, kun sä olisit tullut siellä hanat auki, tiedätkö, käynyt, se olisi ollut kyllä niin kuin hauska nähdä siinä. Että... Se oli niin hauska, se jäi minun mieleen vieläkin, niin kuin se tulee varmaan kerrottu se juttu monta kertaa, kun minä sanoin Mikalle sitten, että siinä, tai Päkkäri, että vittu hyvä, ettei tippa tullut linssiin. Niin Mika sanoi, että hänelle tuli tippalinssi jo aamulla, kun hän tiesi, että hän voi. Se oli kyllä, ja se oli kuvannut videoa sinne, niin siinähän se nyyhkytti aamulenkillä. Joo. Se oli kattu, kunto on niin kovaa, että miet herkisi. Olette te savolaiset kyllä outoa porukkaa, jumalauta. Aitoja ainakin, se on niin kuin aito sitä ei ainakaan lähde. Mut sehän niin kuin kehonrakennuskilpailussa, niin se on kyllä ihan mahtavaa se, semmoinen tunteiden vuoristorata, siinä lähtee semmoinen stressi niskasta sen kisan jälkeen ja kaikki tuommoinen, niin se on tosi hienoa. Minun mielestä siisti, kun Mika on kuvannut videolle niitä. Kyllä. Ja moni saattaa katsoa, että mitä helvettiä, että nämä näin sekaisin nämä äijät. Kyllä ne oikeasti on. Suuri osa äijistä on. Mä selitän ihmiset, että ette ymmärrä tätä. Ajattele, että sä oot saattanut tehdä vaikka 5 vuotta töitä, uhrauksia. Sä et ole mennyt näkemään sun kavereita välttämättä, kun sun pitää olla kotona syömässä ruokaa. Sä oot mennyt tekemään niitä aamukardioita, tehnyt väliä 2 tuntia kardioa mahdollisesti päivässä. Ei kaikki tee, mutta jotkut tekee. Siis mä vaan kerron, että millä se on. Sä oot 5 vuotta ajatellut sitä, että kun sä meet sinne, sä oot ykkösenä ja sä oot visioinut sitä hetkeä, sä oot käynyt sen unissas läpi ja kun se realiteetti oikeasti osuu kohdilleen, että se tapahtuu konkreettisesti ja se ei olekaan enää unta ja sä haistat ne kaikki tunteet ja muutenkin hormonit heittelee aika paljon siinä, kaiken näköiset hormonit, ollaan oltu semmoisessa kuplassa ja sitten se kupla puhkee ja sä tajusit, että kaikki meni niin kuin kuului. Ja sä oot ansainnut itse omalla työllä, sitä ei anneta sulle, vaan sä oot itse ansainnut sen. Se on helvetin hieno tunne ja siinä ihmistä ei välttämättä ymmärrä, koska suurin osa ihmistä ei ole ikinä saavuttanut mitään semmoista suurta, minkä eteen on tehnyt niin kuin 5 vuotta vaikka töitä niin kuin non-stoppina. Et se on hieno tunne, kun sä vihdoin sä saavutat. Ja sitten tuohon lisätäkseni, niin se on vähän sellaista, niin kuin, et saa siitä palkkaa. Siitä tehystä työstä, niin sit saa niin kuin, se palkka on se, se kisapäivä tai se hetki, no totta kai on pakkohan sitä tekemisestä on tietyllä tavalla nauttia, vaikka se on kovaa työtä, että tykätä ja olla kiinnostunut siitä hommasta ja siitä projektista, mutta niin se on silleen, että monta tyyppiä se karsii pois, koska ei sitä mitään saa. Se on se pytty ja se on se mitalin lätkä. Eihän niitä monella pojalla välttämättä ole, mutta niin ei niillä niinku, ei ruokaa tuo pöytään. Joo, siis se, että enemmän ihmiset jättää kehonrakennuskisadietin kesken, kuin pääsee lavalle asti. Niin kun jos oikeasti mietitään, että no yritetään, en mä päässytkään sinne. Eli sinne lavalle pääseminen ylipäätään, että sä haluat mennä, oot itse semmoisessa kunnossa, että sä ylipäätään haluat mennä ja sä pääsit sinne asti,
kaikki se matka ja se tekeminen, ihan vittu sheivaamisesta, värien laittamisesta, sun muusta kisajännityksestä, sun muusta nesteen poistosta, se on pitkä, rankka prosessi. Ja se pelkästään sinne pääseminen oli silleen, että vau, wow, tänne pääsi lavalle ja nyt niin kuin nää kaikki. Me ollaan kaikki jo voittajia tavallaan, kun pääsi lavalle. Ja sitten vielä katsotaan, kenen se paketti on vielä niin kuin paras, että kuka teki sitten se vielä niin kuin ahkeriten tai niin kuin onnistuu saamaan sen paketin tuomaan niin kuin sääntöjen mukaisesti lavalle tavalla. Että se on oikeasti tosi rankka. Se on, kehorakennus on hito vaikea. Mä oon joka kison jälkeen, mä aina toteen sen, että on tää kehorakennus haastava laji. Joka kerta mä kelaan sen. On, ja sitten kyllä sitä miettii joka kerran, kun tietyllä tavalla, vaikka sitten sanoo, että tämä preppi ei ollut niin kuluttava eikä ollut niin rankka kuin edellinen, mutta kyllä sitä aina miettii, kun sitä seuraavaa preppiä aina aloittaa, että minkälainen sitä tulee, että jaksaako sen niin kuin painaa semmoisilla tehoilla, kun on niin kuin haluaisi. Että kaikkea voi tapahtua, kroppa ei aina toimi samalla tavalla ja tuomosta, että kyllä se joka kerran mietityttää, että onko se kunto, tuleeko sitä yhtä hyvää kuin viime, tuleeko sitä parempi, tuleeko sitä huonompi. Kyllä ne asiat niin kuin pyörii tälläkin hetkellä, niin kyllähän mulla niin kuin tietyllä tavalla stressi on siitä, että no, oli paha loukkaantuminen tuossa välissä ja nyt pitäisi, niin kuin, nyt on menty vuosia taas eteenpäin ja että se jännittää sitä, että se seuraava kerta sillä lavalla, niin hetki, niin näytänkö minä paremmalta kuin viimeksi vai joudunko minä toteamaan sen, että hei, nyt se juna meni. Että tämmöiset on niin kuin ajatuksia sitten, niin kuin, mitä itse välillä vähän miettii. Että toisaalta kaikkeen pitää valmistautua. Miksi se meni huonommaksi? No se voi olla sitten semmoisiakin niin kuin tavallaan, että kyllähän vuosia on tullut lisää. Ei välttämättä, aina kun tulee vuosia lisää, niin eihän sitä välttämättä ole niin freshin näköinen sun muuta. Sitten sitä miettii, että onko se loukkaantuminen vaikuttanut lihasmassaan, millä tavalla, miltä se näyttää. Onko sillä balanssi samalla tavalla kuin se on ollut ennemmin. Kyllähän näitä kaikkia tämmöisiä käy läpi. Ja sitten minäkin ollut semmoinen kovan painon reenaaja, tiedät, aina. Mm. Että niin, levyjä on ollut vähän niin kuin se meininki siinä, niin nyt kun se ei ole semmoista, ihan tasan tarkkaan, että sinne vaan lisätään niitä rautoja, mietitään pelkkää progressioa ja tällaista, niin kyllähän sinä mietit sitten, että hei, toimii tämä homma samalla tavalla kuin se toimi mulla sitten, kun se toimi hyvin se progressio juttu, että oli ehjänä ja tälleen. Kyllä. Niin kyllä niitä asioita miettii, mutta no, se ei toimi ne muillakin, mutta ne on niitä henkisiä juttuja just, mitä tämä homma sisältää. Että niitä minä haluan tuoda kans esiin, että se ei ole vaan sitä, että treenataan ja syvää sun muuta, vaan se on mind game. Joo, tämä on siis tämä, mä aina sanon, että kehorakennus ei urheilulaji, tämä on ruokalaji. Mutta sä sanoit tuossa äsken aikaisemmin, vitsi kun en enää muista tarkalleen, mitä sä sanoit, mutta sanoit jotain, että sulla on tullut henkisiä haasteita tai henkisiä ongelmia sen loukkaantumisen ja kaiken myötä. No, sä vähän avasit sitä jo tuossa, mutta siinä mä tiedän myös, että Toni on käynyt nytten henkistä valmennusta myöskin, että sä oot ottanut uuden työkalun myöskin tähän arsenaaliin nyt mukaan. Niin. Joo, huomasin. Joskus sanoi itse, että ne on ihan höpö hommia, että, niin että ne on, niin kuin, ne on heikoille. Tälleen me sanoin joskus, tai sitten me on heikko. Mutta me pyörän vähän niin kuin sanojani siinä, että mun pakko ottaa vähän takaisinpäin, että se on oikeasti hyvä työkalu. Niin kuin, vaikka ei olisi mitään, vaikka tietäisikään, että sulla on mitään niin kuin probleemia. Muita, mutta sieltä jäi minulla jäi siellä niin kuin ihan fyysisiä oireita jäi niin kuin pois siellä, kun ollaan Jyrkin kanssa tehty hommaa ja sitten me on kuitenkin löytänyt tietyllä tavalla, että minä olen loukkaantunut sen myötä ja tälleen kun vähän hitaastikin junnas homma välillä paikalla, niin kyllä minulla on mielenkiinto siihen niin kuin sisällä meinasi pikkusen niin kuin hiipua siihen hommaan, vaikka minä tein kaikki no, sulla asiat. Sulla oli niin pitkään oli semmoista, että sulla oli se ojentajaongelma, sitten sulla oli oliko se tullut vähän kipeäksi jatkuvasti, ja sitten sulla oli lonkkaongelmaa, tai oliko se pakaran kanssa sitä hermo-ongelmaa, kiputiloja. Että sulla oli tosi paljon niin kuin semmoista, ja sitten sä muutit samaan aikaan, ja sitten sä vähän epäilit, että ehkä oli vähän koti-ikävää sinne Savonlinnaan päin, kun sä oot savolainen henkeen vereen, ja sitten sä oot yhtäkkiä jossain Tampereella, missä on Tampereen sankarit, niin vähän epävarmuutta monesta asiasta oli siinä, niin kuin sen mä muistan. Siinä tuli niin kuin kokonaiskuorma tuli niin kuin liian isoksi, että ei pystynyt, mehän olin tähän asti mennyt sitä kisauraa sillä tavalla, että mä olin miettinyt, että milloin mulla on seuraava kisa. Ja sitten mä olin tähännyt sinne ja tehnyt aina suunnitelmat sillä tavalla, mutta sitten mä en yhtäkkiä pystynytkään tekemään niin kuin suunnitelmaa.
Ja sitten minä mietin, että vitsi, että minä tulin tänne näin, minä tulin tänne Tampereelle vähän niin kuin parempien salien perästä. Minä tulin tekemään tätä mun ammattilaisuutta ja valmistautumaan seuraavaan kilpailuun tänne, missä mulla on enemmän vaihtoehtoja tähän reenihommaan ja tälleen. Minä mietin, että mitä vittu, mitä minä teen täällä? Et miksi helvetti minä olen täällä näin, että mulla on käsi paskana ja mulla on ihan sama nämä kuminauhajumpat tälle kädelle tehdä ihan missä vaan. Ja sitten niin kuin tavallaan uudessa ympäristössä on tottunut siinä samassa ympäristössä tekemään alusta asti sitä sun hommaa. Kaikki sun rutiinit rikkoutuu sun muuta, niin se oli vähän niin kuin liian monta juttua. Haluatko avata sitä sun henkisen puolen valmennusta, mitä sä oot tehnyt? Että millä se on ollut? Voitko avata siitäkin paljastaa jotain? No siis se on niin kuin, no silleen, jos sanotaan tälleen karkeasti, niin sehän on niin kuin alitajunnan kanssahan siinä ollaan tekemisissä. Mm-hmm. Eli pitää saada niin kuin se henkinen valmentaja, että se saa ymmärtämään sinut sen, että niin ne ajatukset, mitä sun päässä on, niin ne ei välttämättä ole totta. Että ne on sun omaa kehittämiä, ne kaikki ajatukset. Esimerkiksi minä sanoisin vaikka tälleen, että minä en tiedä, että, niin että minusta tuntuu, että minusta ei enää tule vaikka niin kuin ammattilaiskehonrakentaja ja semmoista niin kuin OK-tason kilpailija ja tälleen. Minä olen kehittänyt sen ajatuksen omassa päässä. Eihän kukaan muu on mulle sanonut niin. Eikä se ole mikään fakta, vaan se on se, mitä mun alitajunta on tehnyt näiden tapahtumien hyväksi. Mun pitää kääntää se asia toisin päin. Ja siinä mennään tavallaan semmoisen hypnoosin kaltaiseen tilaan jopa niissä tapaamisissa. Ja niin minä niiden jälkeen niin kuin muistan niistä juuri mitään. Okei. Että niin, minä saatan muistaa, mitä asiaa me ollaan käsitelty, mutta minä en muista sieltä niin kuin yksityiskohtaisesti yhtään mitään, että mitä useammin me ollaan se istunto tavallaan otettu, niin sitä syvemmälle minä niin kuin painun siihen tilaan, mikä se on. Että minä olen siinä ainoastaan, minä pelkästään kuuntelen. Ja tämä mun henkinen valmentaja on paneutunut näihin asioihin, että mitä me käsitellään, niin se on paneutunut niihin niin kuin etukäteen. Ja se on tehnyt siitä niin kuin suunnitelman, että mitä sen istunnon aikana hän mulle puhuu. Missä tämä istunto tapahtuu? Istutko sä, makaatko sä, ootko sä luonnossa? No siis minä istun ihan normaalisti tuolilla, otan vaan rennon semmoisen hyvän asennon siinä. Ja meillä on niinku yleensä semmoinen toimistotila vuokrattu tuosta Tampereen keskustasta. Siellä meillä on ollut nämä tapaamiset. Ja no sitten jos sanotaan tälleen näin tähän väliin vielä, että jos joku on kiinnostunut tuosta henkisen valmennuksen hommasta, niin täällä Suomessa, niin multa voi kysyä tuosta pätevän kaverin yhteystietoja, ja sitten voin kyllä suositella. Toni, saa parhaita yhteyttä Instagramista, eikö niin? Laittaa koulutus. No, siellä, vaikka yksityisviestillä niin voi kysellä, niin voi sitten vinkata, että niin, minkälainen tyyppi olisi tässä kyseessä. Okei, otan tarkana vielä vähän ihmiselle, eli jos sä sanot, että sä et muista niistä hetkistä, sitä tavallaan jopa hypnoosin kaltaisesta terapiatilasta, istunnosta, niin mikä ollut sulla sen jälkeen? Onko sä muista, mutta niin ootko sä niin puhdistunut, ootko sä rauhallinen, onko sun stressit alasemmat, onko sulla selkeämpi visio, mitä sä haluat tehdä, tai miten sä niin oot huomannut sen auttavan positiivisesti suhun? No siis sanotaan tälle, että minä on koko ajan kuitenkin, onhan minä sillä tavalla tietoisessa tilassa silloin, joka tapauksessa, kun mulle tämä henkinen valmentaja sinä puhuu ja niin kuin tavallaan ohjaa minun syvemmälle sinne mun alitajuntaan. Niin kyllä minä siinä on koko ajan niin kuin tietoisessa tilassa sillä tavalla, että, niin, että minä ymmärrän koko ajan täysin, mitä tapahtuu. Kyllähän minä kuulen, pakkohan minun kuulla, kyllä, mitä hän puhuu, mutta minä jotenkin sen jälkeen niin minä, niin kuin, sellaisia yksityiskohtia minä sieltä niin kuin muistan aina. Et ne jotenkin häviää ja sitten minä kysynkin, että mikä se on niin kuin se, että minä muistan, mutta ei sinun tarvitse muistaa. Et se on vähän niin kuin sen merkkikin, että ne asiat on käsitelty. Ja ne jotain semmoisia huonoja ajatuksia alitajunnasta pyyhitään pois, ja sitten sä et enää muistakaan. Ehkä se on se tarkoitus, että sun ajatus on, että sä oot huono pro vaikka, niin se pyyhkii sen pois. Sitten sä et enää ajattelekaan, ja sä et enää muista, mikähän se oli, mitä tuossa tapahtui. Mutta nyt mä niin kuin hiffasin vähän, niin kuin mitä sä ajat tuossa takaa. Siellä käy vaan niin kuin, no on itseluottamushommia just noissa reenihommissa, kun on ollut loukkaantumista sun muuta, niin niitä ollaan käyty siellä läpi, kaikkea tämmöistä sitten just niin kuin esimerkiksi tätä, että kun ei nyt alkuun täällä Tampereella ehkä viihtynyt niin hyvin, että oli vähän ongelmaa sen kanssa, käytiin niitä asioita läpi, se puoli on kääntynyt parempaa suuntaa. Oikeastaan niin kuin kaikki niin kuin asiat, mitä siellä ollaan käyty läpi, mitä mä oon sanonut, mikä mulla on ollut
probleema, niin meillä on silleen kohdannut niin kuin Jyrkin kanssa ne kemiat, että se on tietänyt, että mitä nappuloita sen niin kuin pitää painaa. Et, niin tota, nyt pitäisi taas, tässä on varmaan 2-3 viikkoa, kun jo istuntoa on nyt otettu hänen kanssaan, tuntuu, että niin kohta varmaan olisi hyvä taas käydä vähän sen, että jos on jo pikkuhiljaa rupeaa niin kuin asiat unohtumaan mielestä, että se on kyllä pitänyt hyvin niin kuin heti, kun sen aloitti, niin raiteilla. Mulla on ollut ehkä ajahuaska oli mulla semmoinen, että se niin kuin antoi mulle selkeyden mun elämän suuntaan tekemiseen. Ja mulla oli yksi sellainen ajahuaska-seremonia, kun mulla klikkas päässä jotain, klik, meni vaan jotkut palikat sille kohilleen. Ja mä sain ihan törkeen mentaalisen voiman. Mä pystyin vaan selkeen poissulkemaan semmoisia epämiellyttäviä asioita nimeltä nälkä, uupumus. Ja mä vaan niin kuin olin sen seremonian aikana, mä muistan, kun mä sanoin Melissalle, mä sanoin, että nyt mulla on sellainen voima, että mua ei vittu pysäytä mikään. Mä olin ihan niin kuin, en mä sano, että mä oon kuolematon, mutta se kun mun mieli vaan niin kuin, mä vaan pystyn niin kuin klikkaamaan semmoisen asetuksen päälle itsessäni. Joskus se lähtee pois, esimerkiksi tuossa kun oli niin kuin poissa treeneistä ja poissa kehorakennuselämästä, kun teki tuota muuttua ja mulla kehossakaan ei ollut testosteroni, kun mä en edes laittanut korvaushoitoon, niin mun mieli oli vähän paskaa siinä. Niin tota, siinä mä huomasin vähän, niin kuin, että mä olin niin kuin, se klikkeli päällä, mutta sitten taas niin kun saa sen päälle flown käyntiin, niin se jotenkin vaan niin kun, mulla oli semmoinen yksittäinen seremonia, niin kun, varmaan jotain samankaltaista, mitä säkin tuossa koet, että niin kun alintajunnassa vaan niin kun klikkaa ja osaat kontrolloida sitä alintajuntaista mieltä paremmin, tai sieltä pyyhkiintyy vaan sitä paskaa pois, ja sitten huomasi, että eihän mieli olekaan tänne paskaa. Että. Kyllä minä uskon, että se ajahuaska-hommakin, niin se on tietyllä tavalla niin alitajuntajuttu. Mm, kyllä. Siinä menee tosi syvälle sinne niin kuin muistoihin. Esimerkiksi saatat yhtäkkiä muistaa lapsuudesta, vauvaiästä jotain asioita, mitä sä, niin kuin, et sä vaan niin kuin klikkaa sun aivosta jotain semmoista, että siitä se tosi paljon on. Ja sitten meillä on ollut myös käytössä semmoinen niin kuin äänite, jota olen kuunnellut niin kuin yksin. Ja se on tämän mun valmentajan, henkisen valmentajan tekemä se äänite, ja se kohdistuu niihin minun asioihin. Niin tota, en mene niissä niin kuin yksityiskohtaisesti sen syvemmälle, mutta me kuuntelin sitä yhdessä vaiheessa jopa päivittäin 2 tai 3 kertaa. Se on samalla semmoinen rentoutumisharjoitus. Mä käyn vaikka kuulokkeet päähän, ja sitten mä käyn sänkyyn vaikka makaamaan ja kuuntelen. Se kestää 10 minuuttia reilu. Niin tota, siinä tavallaan jauhetaan niitä asioita sinne sun alitajuntaan. Se on niin kuin, no, voisin sitä sanoa, että se on tietyllä tavalla aivopesua. Mm, kyllä joo. Et siellä niin kun toistetaan sitä, että sinä uskot ittees ja kaikki tulee menemään hyvin ja tälleen näin. Ja täällä on toinen sana, manifestointi. Kohta sitä rupeaa tuntumaan paremmin. Joo. Mutta me ollaan nyt viimeiset 2 muutakin podcastia puhuttu mielestä ja mielen lujuudesta ja ajatuksista. Sun kaikki ympäristö, kaikki koostuu. Sä oot sitä, mitä sä ajattelet, se sun energia, mitä sun ympärillä tapahtuu, mitä sun ympärillä olevat läheiset, kaverit, perheenjäsenet, kumppanit, koirat, eläimet, kaikki kokee sitä energiaa, mitä sun ajatukset luo. Et jos ajattelet negatiivisesti, niin sun toiminta on negatiivista ja kaikki muutkin saa negatiivisuutta aikaa. Ja jos sä oot positiivinen, tsemppaava ja mä pystyn tähän, niin se voi helposti tarttua myös läheisiin ihmisiin ja sitten nekin saa sitä voimaa tavallaan, että se niin kun energia vaan leviää tavallaan siinä. Että nämä on tosi tärkeitä juttuja ja pitää mielestänsä huolta, varsinkin nykyyhteiskunnassa, jossa me eletään semmoisessa tosi hektisessä ja stressissä ja tulee somessa viestejä, piu, semmoisia ärsykkeitä, mitä ei ihmiselle oikeasti ole tarkoitettu tulla, niin tota, se on hyvä, ja ihmiset on tosi kaukana myös luonnosta. Sä oot tosi paljon luonnossa myöskin, sä kävelet koirien kanssa paljon, ja sä käyt prätkällä kiertelee, katselet luonnonmaisemia, Savonlinnassa järviä ja sun muita, että sulla on tietynlainen semmoinen, niin ja sä otat tosi paljon aikaa itsellesi, rauhasemmet saunalautalle yksin saunomaan ja sun muita, että sulla on semmoinen, niin sä ymmärrät sen tärkeyden, että sä et ole siinä minun tavallaan niin koko ajan tietokoneen ja ruudun ääressä, vaan sä otat aikaa itsellesi siitä, pidät huolta, että se on myös tosi tärkeä työkalu. On se, joo, ei sitä, jos koko päivän tuijottaisi ruutua, niin eihän siitä niin kuin tule mitään. Nämä luontohommat, kyllähän ne vähän jäi vähemmälle kuin tänne Tampereelle sitten tuli, kun ei oikein tiennyt ehkä paikkoja ja tälleen. Ja sitten kun mulla on siellä Savonlinnassahan kiva, kun on se saunalauta, se voit mennä sinne milloin vaan. Ja siellä ei ole sitten muita, että jos haluat olla vähän ihmisvihaaja ja olla yksinään, niin se on niin kuin tosi hyvä paikka siihen. Mutta niin, kyllä tässä nyt on täälläkin, käytiin vähän semmoisen ajokauden lopettajashommat prätkällä, niin käytiin tuolla ajelemassa 200 kilometriä, niin se oli Karake Choppersin ajokauden lopettajaiset, niin
Läheltä löytyi ihan kivoja reittejä. Oli oikeastaan niin kuin noita luontomaisemiakin, niin oli oikeasti, on täälläkin päin. On, Suomihan on täynnä. Sun täytyy vaan poistua sit kaupungista. Niin kuin, ja sit kaupungin ulkopuolihan Suomi on kaunis, varsinkin kesällä. Hei, yksi kysymys. En halua, mä suojelen vähän nyt tässä vielä, että me ei todellakaan haluta dissaa nyt ketään tai mitään paikkaa tai yleistää liikaa. Mutta kun sä sanoit vähän tuommoista NS-ihmisvihaa tai tämmöistä, niin mun kysymys sulle kuuluu, että kun sä oot koko ikässä aika lailla Savonlinnassa elänyt, ihmiset tietää, kuka on Toni Kohonen, ja voitte varmaan ihmiset ymmärtää, että kun sä näet 120-kilosen kehorakentajan tanktopissa, niin se luo ihmisellä tietynlaisia ennakkoluuloja ja ajatuksen, no mikä toi nyt kuvittelee tai mitä tälleen, että miten ihmiset reagoi sun ulkonäköön. Esimerkiksi mulla on sama asia täällä Brasiliassa, kun mä oon selkeästi gringo ja erilainen, miten ihmiset reagoi siihen. Niin mun kysymys kuuluu sulle, kun sä sanot vähän tuota sitä, että sä pääset Savonlinnassa saunalautalle karkuun muita ihmisiä ja sun muita, niin Savonlinna versus Tampere. Huomaatko sä siellä Savonlinnassa sut tunnetaan, mutta on myös ihmisiä, jotka ei tunne sua, mutta oot sä huomannut siinä eroa, miten ihmiset reagoi tai ottaa sua vastaan niin kuin paikkakunnalla, kun ne näkee sut, tai oot sä huomannut tämmöisessä mitään eroa? Onhan siinä iso ero, että täällähän me on, niin kuin, täällähän me on kehonrakentaja. Niin kuin. Mutta niinku tunnetaan niinku sille, no tunnetaan kehonrakentajana, mutta siellä on Toni. Joo, joo. Et siinä on iso ero, että niin tuota, siellä minä kuulun kalustoon. Me on siellä ollut niin pitkään, että ei kukaan ihmettele eikä mitä tämmöistä. Onhan Tampereella on täällä muutenkin isoja jätkiä, niinku podareita sun muuta, mutta niin tuota, mut kyllä se enemmän korostuu täällä, että niin totta kai niitä tulee, kun meet jonnekin, niin saattaa tulla niitä yhteiskuvan kysyjiä, tulee melkein aika useinkin, ja sehän ei tietysti ole millään tavalla negatiivinen juttu, sehän on ainoastaan positiivista, mutta siinä huomaa sen, että se on täällä niin kuin kehonrakentaja, ja sitten Savonlinnassa se on Toni Kohonen. Ja Savonlinnassa ihmisten varmaan niin paljon tuottaa kuvia sun kanssa, oletan. Ei, mehän saa olla siellä niin kuin ihan rauhassa, että ei mun tarvitse miettiä yhtään, minkä näköinen tai kokoinen me on. Se on, niin kuin, se on kuitenkin niin pieni kaupunki, 30 000 ihmistä, ja jos olet siellä ollut se aina se sama kehonrakentaja, ei sinun niin kuin erityisemmin kiinnitetä millään tavalla huomioon. Että niin, mutta tottahan kai ne keskustelun aloitukset on aina sitä, että no, miten on reenit mennyt. sillähän se alkaa aina, mutta niin, muuten sitten niin saa olla niin kuin ihan samalla tavalla kuin muutkin ihmiset, että ainakin kokee itse asiassa. Joo. Meillä siis dramaattinen ero on siinä, että kun me asuttiin siellä Florianopoliksessa siellä toisella paikkakunnalla, niin miten ihmiset siellä reagoi muhun. Toki mä olin vähän erinäköinen näin, mutta siellä on niin paljon kirjavaa ihmistä muutenkin. Sielläkin oli niin kuin jopa joitain kehorakentajakamppailijoita muuta, ja muitakin gringoja mahdollisesti, turistejakin. Mutta täällä, landella, ei jumalauta, me ollaan ainoat gringot. Täällä ei gringo ole nähty varmaan vuosikymmeniin, tiedätkö, niin sitten tulee tatuoitu tyyppi. Mulla on vähän erilainen luukki, mulla on semmoinen cowboy-hattu päässä ja talsin tuolla hiaton päällä menemään, niin tota, kyllä täällä ihmiset sitten jumakautta osoittaa sormellakin. Eikö tässä ollut, tästähän puhuttiin, että tehän olitte paljollisessa radiossakin. Joo, jumalauta siis. Joo, tota, mistähän se radiojuttu edes lähti käyntiin? Ravintolassa, ravintolan omistaja tietysti oli siinä tarjolla meille, ja se kertoi, että me ollaan Suomesta, ja kertoi meidän tarina. Hänen vaimoon sitten jokin sortin kaupungin johtaja tai jotain tämän tyylistä, ei ole ehkä sillä nimikkeellä, mutta joku tämmöinen. Ja hän oli sitten ilmoittanut, että tänne on nyt muuttanut tota, suomalaisia gringoja, tatuoituja. Ja, tota, Melissakin on ihan ei, siis täällähän menee miehet ihan sekaisin, kun näkee punaiset tukat, rastat, pisamia, täällä ei ole kenelläkään tiedä, isot tissit, tatuointeja, niin pitkät jalat, raajat, sun muut, mellokin on niin erinäköinen tiedessä, niin kyllä ihmiset katsoo meitä koko ajan silleen, että herra jeestas, mutta me ollaan just panostettu tosi paljon siihen, että me ollaan aina silleen peukut ylhäällä, jee, positiivista vibaa, kiitetään tosi paljon ja puhutaan hyvää, tai no hyvää, mutta puhutaan jo kuitenkin Portugalia, me osaamme kommunikoida, me ollaan, näytetään niille, että me ollaan opeteltu teidän kieliä, no tuoda jonkin verran rahaa myös näihin paikallisiin palveluihin, että nostaa tietysti paikan arvoa ja tota, että kyllä meitä on otettu tosi hyvin vastaan, ja ihmiset, no
aina kun ne kysyy, että, tai ne saa selville, että me ollaan gringoja ja näin, ne kysyy, että miksi te asutte täällä? Ne ei vaan niin kuin, ne ei ymmärrä sitä. No on varmaan vähän sama asia, jos Savonlinnassa olisi joku brasilialainen, niin sä olisit sillä, että miksi sä oot oikein täällä? Miksi sä oot tullut Savonlinnaan? Miksi just tänne? Mutta sitä on vaikea ymmärtää ehkä sitten paikallisen. Tossakin se, niin kuin sanoit, että olette silleen aina iloisia ja tälleen, niin se on niin kuin oikeasti, jos olet iso kehonrakentaja, niin sehän olet niin kuin, eihän normaali ihmiset niin kuin näe semmoista päivittäin, eikä se ole niille normaalia, se voi olla niille vähän pelottavaakin jopa, että on tatuoitu iso mies, ja oli tatuointeja tai ei, ja niin siinä on paljon, sanoo se käytös, että millä tavalla käyttäytyy ja sun muuta, että siinä piti Taimaassakin olla vähän niin kuin, mitä ei aluksi oikein älynyt, kun siellähän menee niin kuin, ainahan sillä menee tilaukset vituiksi. Kun sä menet jotain ruokaa tilaamaan, niin nehän esittää, että ne ymmärtää, koska niitä hävettää sanoa, että ne ei ymmärrä. Ne ei voi sanoa niin. Okay. Sitten kun tulee joku virhe siinä tilauksessa, niin että siellä voi niin kuin hirveän töykeästi ruveta korottamaan siinä ääntä, että sehän näyttää semmoista pienikokoisesta taimaalaisesta ihmisestä, että hän näyttää, saattaa tuntua tosi pelottavalta. Että eihän minä niin kuin alkuun edes ajatellutkaan niin kuin tämmöistä, koska enhän minä koe itseäni niin kuin millään tavalla pelottavaksi tai muuta. Mutta sitten sitä rupesi miettimään, että hetkinen, että enhän minä voi. Että niin että minun pitää olla hyvin, puhua hyvinkin sillä rauhallisella äänellä, että se pienikin äänitason nousu sun muu, niin se saattaa oikeasti semmoisilla ihmisillä, jos sitä ääntä saattaa oikeasti pelätä. Kuva muodostuu siitä, että sitten sinä olet hullu podari. Niin saat väärän ruuat ja sanot, että hei, ei teillä pitänyt tätä olla se, että nyt rupeat tuomaan uutta. Niin, sehän on niin kuin semmoinen pieni taimaala. Saattaa mennä ihan paniikkiin siitä. Kyllä. Mutta joo, tuossa tosi paljon huomaa ihmiset, että Ulo Sannilla on tosi paljon merkitystä siihen ja muistaa niin kuin hymyillä ja näyttää peukkuja positiivista vibaa vaan. Niin silloin sitten se heijastuu nopeasti takaisinkin, että sanot positiivista vibaa toiselle ihmiselle, se saakin positiivisen vibaa, niin se lähettää sulle positiivista energiaa taas. Miten siirrytään kehorakennuksen puoleen pois Tonista? SKL, Tonilla oli erittäin onnistunut valmennustiimi tänä vuonna. No oli kyllä mullakin, hei! Mutta juuri oli sanomassa, että kyllä se taisi olla sullakin aika hyvä. Joo, mutta Tonilla oli overall-voitto, että se ei voi paremmin mennäkään Nikkisen kanssa. Nikkisestä löytyy podcastin haastattelu, jos haluatte kuulla siitä matkasta vähän enemmän. Siitä ei tarvitse Tonin avata, mutta mites muut kilpailijat? Sulla on paljon kisaajia oli, monta niitä oli? Kuusi oli kilpailijoita ja 5 tuli mitaleita ja 1 overallia. Viime vuonna taisi olla aika sama, olisikohan ollut 6 kilpailijaa ja 6 mitalia. Siinä oli sitten raskaassa sarjassa, jos sieltä nyt aloitetaan, plus 90, Nikkinenhän voitti sen oman sarjansa ja overallinkin sitten siinä samoin tei, putsas pöyvät siitä, ja sitten Hirvosen Leksa oli siinä kolmantena siinä raskaassa sarjassa, ja Leksa on kans minun valmennuksessa joesuulainen kaveri, hirveän kovat on jalat, ja se sai aika paljon kehuja tuossa tuomaristolta. Joo, mullekin on kehuttu sitä kaveria, että mä kuulen, että Leksalle paljon peukkuja ja tsemppejä munkin suunnalta, että susta puhutaan, että sä oot Leksa tosi lahjakas, joten me odotetaan susta sit paljon seuraavissa kisoissa, että innolla odotetaan, mihin se kunto menee eteenpäin. Joo, ja Leksahan muutenkin semmoinen, sillä on koko ajan semmoinen positiivinen asenne. Siis ihan koko ajan. Mä en ole ikinä nähnyt Leksaa, että sitä olisi niinku edes vituttanut mikään, että me vähän ihmettelen sitä. Sillä on niinku niin hyvä meininki ja hyvä työmoraali ja kaikki tuommoinen niinku löytyy. Ja ikä on vasta 26 ja sitten oot jo 2 vuotta roikkunut siinä raskassa sarjassa siinä mitalikannassa kiinni. Niin ja koko ajan suuntaa ylöspäin, niin saadaan se yläkroppa vielä vähän turpoamaan niiden jalkojen rinnalla. Niin sitten on pelottava fysiikka kyllä. Eikö sulla ollut tämä, anteeksi mä menen aiheesta toiseen, mutta sulla oli sitten myös tämä klassikfysiikkaveri, eikö ollutkin? Joo, Pöyhtäri Jussi, Jarmo on hänen oikea nimi, Jussi on kutsumanimi, niin hän oli siinä niin lyhyessä klassikfysiikkasarjassa, mehän mietittiin Jussin kanssa sitä, että mennään sinne, mitä se paino näyttää, että jos päästään siihen klassikfysiikkapainorajaan, niin mennään siihen, että muuten mennään sitten podaukseen. Ja no päästiin, 86 oli raja ja 85 oli Jussi sitten puntarissa ja sitten
vähän yllätyi itsekin, miten hyvälle Jussi näytti siellä lavalla, että tappeli kyllä Matiaksenkaan voitosta siinä, että niin tota, lihasta oli varmasti oli enemmän kuin Matiaksella, mutta niin sitten Matiaksella oli tosi hyvä esiintyminen ja kaikki tämmöinen, kun on kokemusta ja on showmies muutenkin, niin ihan ansaittu voitto Matiakselle, että en rupea näistä purnaamaan näistä hommista, mutta niin se oli, me oltiin tosi tyytyväisiä siihen Jussin kokonaisuuteen. Me lähdetään Jussin kanssa sitten viikon päästä Italiaan amatööriolympiaan. Jussi on parantanut kuntoa jo kovasti. Okei, mä en nähnyt Classic Physics-sarjaa, mä valvoin, kato sen yön, ootin, että mun valmennettavat voittaa mestaruudet, ja sitten mä pääsin nukkumaan, että mulla oli vähän rankka se yö. Mä olin sen yön itse asiassa mun elämäni pahimmissa kivuissa. Mulla tuli joku TFLn tai joku erittäin kova tulehdus, ja se paino hermoa niin paljon, että mä en pysty liikkumaan. Mä makasin tämän toimiston lattialla vaan ihan törkeissä kivuissa. Mä sanoin, että mä en pysty liikkumaan, ja mä olin sanonut mellullekin, että mä en tiedä, miten mä pääsin täältä himaan, mutta se sitten rauhoittui. Mutta mä tykkäsin tosi paljon sen Jussin niin kuin mallista. Että se oli semmoinen niin kuin wow, että toi näyttää kauniille, niin kuin, jos näin saa sanoa miehestä. Joo, ja sitten siinä oli tietyllä tavalla sitä, että kapea keskivartalo, mutta silti siinä on sitä massaa. Et se on vähän niin kuin silleen, niin kuin, jotkut sanoivat, että ehkä olisiko pitänyt olla kehonrakennuksessa sun muuta, mutta niin, kyllä me tuonne amatöör-olympiankin mennään siihen klassik-fysiikkiin, että niin on ihan hyvät vipaat siitä. Sitten oli muitakin valmennettavia. Siinä oli Huuho Jesse oli tuossa pitkässä klassik-fysiikissä sijoittu kuudenneksi. Viime vuonna ei ollut vielä mun valmennuksessa, silloin ei tullut finaalipaikkaa, mutta nyt tuli finaalipaikka sitten, että se oli hyvä parannus ja oli tehnyt lihasta viime vuodesta ja oli vähän kireempikin. Sitten alle 80 oli tämä Partalan Vesa. Vesa on masters, ikäinen yli 40 kaveri. No Vesa on semmoinen hopeakettu, että se on tässä viimeisen 3 vuotta ollut siinä masters 80 niin hopeella. Okay. 3 kertaa putkeen. Sitten se oli edelliset 2 vuotta myös siinä avoimessa 80 hopeella. Hei, tärkeä kysymys. Onko kunto mennyt parempaan 3 vuoden aikana? On. Vai? Noniin, sehän on se, mitä merkitte. On. Koko ajan kunto on mennyt parempaan. Ja nyt kävi silleen, että jäi siinä Masters 80, niin jäi sitten kakkoseksi. Tiukasti johti alkukilpailun jälkeen. Ja 2 tuntia myöhemmin sitten siinä yleisessä 80, niin hän voitti tämän Masters 80 voittajan. 2 tunnin päästä. Joo. Ihmiset, jotka ei ymmärrä, tämä on erittäin mahdollista. Mäkin olen pilannut kunnon sillä, että mennään seuraavaan sarjaan, niin mä olen siinä välissä kerran pilaa kunnon ja sillä, että mä niin kuin, olen hävinnyt sellaiselle, jonka mä voitin aikaisemmin samana päivänä. Mutta tässä oli niin kuin hauska, se näytti siltä, että niiden molempien kunnot oli hyvin pitkälti sama. Että siinä on tuomaripaneelikin vaihtunut välissä ja pitää ymmärtää, että ne tuomaritkin on ihmisiä, että ei ne, siinä on tietysti laskukaava on kuitenkin niissä. Tämmöisiä pieniä heittoja siellä voi sattua. Ja se voi olla poseerauksesta kanssa kiinni myös joskus. Että se tuomari katsoo sua just siinä vaiheessa, kun sun poseeraus ei ollutkaan ihan napitettu, ja se arvioi sut sen perusteella, niin kuin, että se sekunti myöhemmin, kun sä olis kattunut, se olisi ehkä ajatellut susta paremman ajatuksen. Niin kuin, että... Kyllä, ja sitten mietin toisaalta, mikä siinä on niin kuin vähän ongelmana, että Vesalla tavallaan se esiintyminen on vähän semmoista vakavaa. Aika vakava, niin kuin, se ei ole niin semmoista ilosta ja semmoista, että se on pikkasen semmoista, saattaa olla puristamista, kun ei ole, kaikki ihmiset ei ole semmoisia, että on koko ajan helppo hymyillä. Mm-hmm. Että se voi puristaa sieltä vähän se kenkä, koska alkukilpailussa hän johti molempia kilpailuja. Joo. Mä haluan sanoa tähän yhden asian. Ja tämä henkilö, Timo Heinonen, taisi olla nimi. Hei, sä oot mun kaima, mä oon seurannut sua osittain somessa, mä pidän sulle peukkuja, mä tsemppaan sua ja näin, eli mä en halua puhua susta negatiivisen sävyyn, mutta sun esiintyminen oli paskaa, sun energia siellä lavalla oli paskaa, se sun täytyy korjata, sulla on ihan sama, vaikka sä tuut samannäköisenä sinne lavalle, sun ulosanti on, jos sä hymyilet, Timo, oikeasti hymyile, jumalauta, koska meidän Halmo ja Kataja, nekin sanoivat siinä jo,
että no nyt näyttää siltä, että kaveria ei paljon kiinnosta olla siellä. Että ne vähän niin kuin kommentoikin, että nyt on niin kuin kilpailijan ulosanti semmoista ripulia, joka luo jo katsojillekin vähän semmoisen, niin kuin, että come on dude, voit sä please hymyillä tämän nauttia. Että se oli vähän silleen mökötti siellä lavalla, että jos sä meet, älä mene mököttää sinne. Että katso sitten Timo, mä haluan vaan sanoa tämän tsemppauksena sulle. Mä odotan, että ensi kerralla, kun sä meet lavalle, se on paljon parempaa ja sulla on hieno fysiikka, sulla on vitusti lihaa ja näin. Mutta se sun ulosanti, paranna sitä. Eli tässä just kun puhuttiin siitä vakavuudesta ja suomalaiset on tosi huonoja yleensä esiintymään. Et sen takia, kun esimerkiksi Matias on showmies, se on esiintyjä, se erottuu niin jumalattoman paljon. Siinä tulee heti positiivisempi viiva, niin kuin ollaan puhuttu tässäkin podcastissa siitä, että millaista ulosantia sä annat, hymyilet, näytät peukkua, niin ne... Se ihmisten ajatus susta alitajuntaisestikin on, että hei, toi on mukava tyyppi, että se hymyilee, jos täytyy sinne lavalle. Niin kaikki ajattelee, että aha, mikähän tuolla on viikana, onko joku nussinut sitä persässä, okei. Okay. Eli se sun ulosanti on tosi tärkeä. Tämän takia esimerkiksi mä sanoin mun valmennettaville, mä kuvasin niille pitkät videot ja selitin niille, että jumalauta, kun me käytiin, niin kun ne teki aina niitä rutiineja, eli ne teki niitä ulosanti tai shortsisarjassa on niin se, ne teki se kävelyn aina ja lähetti se mulle joka päivä välillä sen kuntoklipin. Ja joskus mä reagoin sen kuntoon, joskus mä vaan sanoin, että hei, minkä takia sä nostit leuan ylös, etkä alas? Älä nosta ylös, koska se on egoistinen ajattelutapa. Laske leuka rintaan, osoittaaksesi kiitollisuutta, hei kiitos, että mä saan esiintyä. Älä lähetä pusuja ihmiselle, koska jos joku ihminen ei tunne sua, se voi olla egoistinen ajatus. Minä vittu toi lähettää pusuja? Se on eri asia, jos olet Matias Niemi, jolla on faneja, niin niille ne pusut. Voi, Matias lähetti mulle ilmasuukon. Sen sijaan, että sä lähetät pusuja, kumarra, näytä peukkuja, tee näin, ole kiitollinen siitä, että sä saat olla siellä, ihmiset katsoo sinua, sua katsoo tuhannet ihmiset, ole kiitollinen, älä mene egoistisesti sinne. Sä voit tehdä egoistisen esiintymisen, jos sä olet Matias Niemi. Sä et voi tehdä sitä, jos sä oot ensimmäistä kertaa menossa lavalle. Tämmöisiä asioitakin mä preppasin mun valmennettaville. Eli puhuttiin todella paljon siitä, että miten sä meet sinne lavalle, miten sä seisot siellä lineupissa, et kaivan nenää, pidät koko ajan vatsan paketissa, hymyilet koko ajan ja näytät peukkua, moikkaat tuomareita, otat katsekontakteja, hymyilet ja heität fistpumppeja. Mä sanon mun valmennettaville, että heitä fistpumppeja. Niin ne mun kaksi valmennettavaa oli siinä. Mä sanon, että kun te menette ensi kerran lavalle, fistpumpatkaa, se näyttää vitun hyvälle, se näyttää semmoista, teillä on hyvä sportsmanship ja sun muuta. Eli ihan semmoista, että teidän liike on teidän puhe. Sä oot lavalla, sä et voi puhua, sä et voi kertoa, kuka sä oot, mitä sä ajattelet, millainen tyyppi sä oot. Mutta kaikki se, mitä sä liikut, millaiselle hymyille sä tuut sinne, tää on se, mitä ihmiset ajattelee sun persoonastakin. Eli pidä sitä huoli. Esimerkiksi, että tämän takia mä Timo sanoin sulle siitä, että jos nyt saatut Timo kuulemaan tämän, niin korjaa se. Se on isoin moka sulla tällä hetkellä. Kunto on hyvä, lihasta on, sitä voi aina parantaa vuosi kerralla, niin kuin sä oot tehnytkin, mutta se esiintyminen, että niin kuin, en mä tiedä, ota viinashotti tai ota joku ilopilleri, jotain vaan, että sä tulet sinne hyvällä fiiliksellä. Mä ymmärrän toki, että se voi jännittää ja kaikkia meitä jännittää, mutta se asenne, se on tosi tärkeä siellä lavalla. Meillä on Suomessa, meillä on siis hirveän paljon tämän tapaisia kilpailijoita, ketkä on hyvässä kunnossa, niillä on ihan hyvät fysiikatkin sun muuta, ja sitten meillä on superhyviäkin semmoisia, ketkä ei ole ikinä osannut niin kuin sillä lavalla tietty hymyillä. Että niin kyllä nyt päällimmäisenä, minun mielestä Arturi on parantanut sitä hirveän paljon. Joo, no nyt sä teki hyvän shonkin siellä. Että... Pro-näköinen ja siis semmoinen, että se ei hymyily ikinä, ja se näytti vähän semmoiselta irvistykseltä. Siellä olo, mutta se on nyt niinku parantanut hirveästi, sitä on tosi mukava katsoa, kun on iso äijä ja sillä on hyvä meininki sun muuta. Me seuraa sitä paljon mieluummin lavalla nyt. Ja sitten toinen esimerkki, aivan mahtava kehonrakentaja olisi Suomen tasolla, niin kuin muuten Kotavuopion Jarkko. Ja minun harmittaa joka kerta, se on ollut kisoissa, niin se lavalla oleminen on niin vaikeaa ja se, niin kuin, se näkee, että siinä on semmoinen pakokauhu oikeastaan sieltä pois. Ja melkein tälle, että se on tosi semmoista vaikea seurata. Ja se on hänelle vaikeaa, mutta hirmu hieno fysiikka ja aivan tajuttoman kovassa kunnossa joka kerran. Että jos siinä olisi semmoista pientä Matias-vipaa, niin siellä olisi kultamitaleja hyllyttää. Toi on ehkä se, että ihmisten täytyy ymmärtää, että on eri asia harrastaa salilla käyntiä ja bodailua ja kilpakehonrakennus kaksi eri asiaa.
älä mene kilpakehon rakennukseen, jos et sä nauti siitä, että sä seisot alasti tuhansien ihmisten edessä, ne ottaa kuvia ja saat esiintyä, sua pelottaa esiintyminen, silloin älä mene sinne, se ei ole sun juttu, sä voit bodata kyllä, ottaa olla vaikka Instagram-bodari, sä voit tehdä tätä ammatiksesta, että on tosi paljon rahaakin vaikka niin kuin olemalla vaan somebodari, ja sä voit ottaa kuvia sun omasta fysiikasta, kilpakunnostakin. Mutta jos et sä tykkää siitä lavalla olemisesta, esiintymisestä, jos se hirvittää ja ällöttää ja vituttaa sua, älä tee sitä mun mielestä. Et se, ei sun tarvitse mennä sinne lavalle, jos et sä siitä nauti. Et se, niinku, se on, tää on se, mitä mä ajattelen. Että jotkut ihmiset vaan niinku, menee pakosta, koska ne kuvittelee, että nyt mun täytyy. Ja ihmiset sanoo, että millä mä menen kisaamaan, ja mä menen kisaamaan. Ja en mä nyt oikeasti tykännytkään siitä, tiedät sä. Et se on vähän tämmönen, tiedät sä. Sano. Et ehkä oleta, että siellä kuulisit tätä, mutta niin tota, ei minuakaan niin paljon kiinnosta se lavalla oloissa hommassa. Ja se ei ole mie itse, joka siellä on. Se ei ole semmoista, että mie on harjoitellut sen. Mie on valmennettaville sanonut, että sillä pitää hymyillä. Miekään niin kuin, ei mun tee koko ajan mieli hymyillä. Se ei ole todellakaan mukavan tuntusta se poseeraaminen, varsinkaan kehonrakennusposeeraaminen. Sinut vääntämään itse semmoisiin asentoihin, jotka ehkä sattuu jopa. Sitten sun pitää olla kiva, että sulla on vähän kramppaa toinen, mulla on hyvä joo, kuva. Joo, mä muistan tämän kuvan. Lähetä se kuva, mä laitan se tähän. Joo, lähettiä se. Niin mulla on toinen etummainen rintalihas tuossa rintasivulta poseerauksessa. Se on ihan krampissa. Minusta tuntuu, että se räjähtää poikki. Ja mä vein semmoisen kiva hymy siinä, että kun on lavalla olla, niin nyt pitää hymyillä. Ja sitten kun kääntyy selkä sinne tuomareihin päin. Se on kivulian näköinen kuva. Se sattuu katsoa sitä kuvaa. Onhan se silloin, kun yleisö niin kun lähtee mukaan sun muuta ja huutaa siellä, niin onhan se kyllä siihen silloin niin kun innostuu tietyllä tavalla, mutta ei se ollut mullekaan aluksi niin kun millään tavalla niin kun helppoa tai semmoista luonnollista. Kyllä se on opeteltava ja sen pystyy jokainen opettelemaan. Ei sun tarvi olla siellä oma itsesi. Että se on jääkiekossakaan vaikka. Mä oon palannut jääkiekkoon. Se saatat olla vähän ilkeä pelaaja, mutta se oikeasti on ilkeä. Sulla on sitä, sun pitää ottaa sinne tietty, jos se ei muuten luonnollisesti mene, mutta se tykkää siitä lajista, vaikka siitä osa-alueesta niin, että se on vähän hankala, niin sun pitää ottaa joku rooli. Sun pitää vetää se kisanaamari päähän siinä portaissa, kun siihen nouset sinne ylös ja tälleen. Kyllä sen pystyy tekemään. Kyllä sen pystyy tekemään sille, että se ei näytä niin kuin miltä teennäiseltä tai semmoiselta, että niin sitä kun harjoittelee. Miten? Että esimerkiksi itsekin niin täytyy sanoa siitä, että niin enhän miekään ole semmoinen niin kuin podari, että me esimerkiksi tuonne, en mie niin kuin lisää edes semmoisia, että kattokaa minua, että kattokaa, me ei mulla koko ajan poseerauskuvia missään sun muuta, kun se ei ole semmoista, että mikä me haluamme jakaa siis sitä kovempaa reenaamista ja kaikkea tällaista näin, että sitten ne poseeraushommat on sillä lavaa. Mä tykkään poseraa ja mä poseeraan, mä melkein en haluaisi valehdella, jos mä sanon, että mä melkein poseeraan joka päivä. Ja se saattaa olla vaan sitä, että mä paistan kanaa illalla, mulla on kuulokkeet päässä, mulla saattaa olla siinä joku vihreä savuke suussa ja hyvä fiilis. Ja sitten mä vaan visioin sitä, että sä teen niitä harjoituksia, niin kuin tavallaan, että mä teen koko ajan, niin mulla on semmoisia vakioliikkeitä, jotka on niin lihasmuistissa. Mä flown, ajattelen, että nyt tulee musiikki nousee ylös, mun nousee kädet ylös, sitten tulee musiikki menee alas, mä lasken alas ja mä harjoittelen tosi paljon, mä tykkään siitä. Mun ajatuskin kehorakennuksessa, että jopa melkein mulle saattaa olla jopa tärkeämpää se, että ei mun ole pakko mennä lavalle. Että mä voin jopa niin kun, joskus vaan, jos mä oon hyvässä kunnossa ja on joku sellainen valkoinen tausta, se voi olla jopa musta valkoinen se video ja mä haluaisin tehdä vaan poseerausesityksen, vaikka 2-3 minuuttisen, jossa mä oon ihan mun elämäni parhaimmassa kunnossa, mä teen hienon musiikin mukaisesti semmosia poseerauksia, mitä mä haluan tuoda mun fysiikan esille. Että tätä mä meinasin siellä, että jos et sä tykkää sen lavalla olemisesta, mutta sä haluat tehdä jotain tämmöisiä esityksiä sun muita, sä voit tehdä tämmöistä myös. Että se kehorakennuslava on kirsikka kakun päällä. Ja se on edelleen kakku ilmaista kirsikkaa. You know? Että sä voit silti sitä tehdä, vaikka et sä pääse kisaamaan tai olemaan esiintymään tuhansien ihmisten edessä. Et sä voit esiintyä tuhansien ihmisten edestä internetissä. Ja sitten siinä muutenkin, että jos on kilpailuhenkinen, niin just se opettelet rutiinit ja vapaa-ohjelmat, kaikki tämmöiset, se opettelet, vaikka se ei tuntuisi luontaiselta, mutta se on kuitenkin tavallaan osa sitä kisasuoritusta sillä tavalla, että ei kun tarvitse mennä sinne esiintymään tuhannelle ihmiselle. Sä voit mennä esiintymään sinne 7 tuomarille. Eli sä voit ajatella asiaa niin, sä voit yrittää sulkea kaikki ne ihmiset vaan pois siinä.
ja pelata sitä hommaa sillä tavalla, että sä haluat voittaa sen kilpailun, etkä mene pitämään sinne showlla. Vaan se, että sä teet niille tuomareille sen hyvän esityksen ja esitelmän tämmöisen. Se saattaa monia helpottaa, koska silloin se jännä kakka saattaa tippua sieltä housusta. Että siellä ei ole, että vaikka siellä onkin se 1000-päinen yleisö katsomassa, niin se ei ehkä keskity niin paljon siihen. Nimenomaan, nimenomaan. Hei, onko sulla vielä hetki aikaa? Meillä on niin hyvä show menossa tässä. Meillä puhuttiin tunnin nostuksessa. Hetki sen kerkeä. Joo. Hei, ennen kuin mennään tuohon viimeiseen aiheeseen, mistä puhuttiin, niin mä palaan vähän taaksepäin sun valmennettaviin. Ja nyt mä esitän sulle tosi pahan kysymyksen. Tää nyt me puhuttiin, kuinka hyvin meidän valmennettavat on pärjännyt, niin jos ei tänä vuonna, niin milloin on käynyt näin, että kunto on mennyt huonompaan, että viime vuodesta huonompaan, tai onko käynyt semmoisia epäonnistumisia, ja olisi kiva, jos sä kertoisit tai osaisit avata vähän ihmiselle, ja mitä epäonnistumisia on käynyt, että ollaan niin kuin tavallaan epäonnistuttu kunnon kanssa. On sitten sun syy tai kisaajan tai ulkoinen tekijä, mutta ihmiset kun sanoi, että niin kuin me selitettiin esimerkiksi, että sun kunto voi mennä pilalle muutamassa tunnussa omalla hölmöilyllä esimerkiksi, niin onko tämmöisiä tapahtunut, epäonnistumisia, huonoja tuureja, sun muita, että kun me puhuttiin nyt, että kaikki meidän valmennettavat suorittu niin hyvin ja tälleen, niin kävikö tänä vuonna jonkun kanssa sillä, että ei me mokattiin ton kanssa tai vaikka edellisenä vuonna? No sille on hankalaa tuohon sanoa, että olisi, mun sanotaan tälleen näin, että kyllä me ollaan aiemmin, totta kai me ollaan tehty virheitä myös, vaikka on mennyt hyvin, niin me ollaan silti tehty virheitä, että me ollaan voitu tehdä asioita niin kuin paremmin. Mutta se paremmin tekeminen rakentuukin siitä, että se valmennussuhde on pitkä ja tulee niitä kisoja, että voidaan oppia niistä edellisistä kisoista. Esimerkiksi nyt, niin musta tuntuu, että edellisenä vuonna, no ei Mikaela tietysti ollut niin paljon lihastakaan silloin kuin nytten, mutta minusta tuntuu, että me saatiin pelattua ja opittua, niin me mietittiin vähän, että se pikkasen on kuitenkin niin kuin painunut läjää se homma niin kuin loppuun kohti. Että se on mennyt vähän hoikan näköiseksi, semmoinen vähän niin kuin, että ollaan pelattu liikaa sitä kuivaa. Oota, missä vaiheessa, onko tämä niin kuin keskellä preppiä vai ihan loppukisoissa? Vai? Kisassa. Että vaikka ollaan oltukin niin kuin kunnossa, niin sitten kun on tehty sitä viimeisen viikon hommaa, niin sitten vähän painunut niin kuin läjää. Ja se ei ole johtunut siitä, että ollaan syöty liian vähän sun muuta, mutta meillä on tullut niin kuin rohkeutta koko ajan vaan enemmän pitää sitä vettä ja suolaa siellä mukana. Että niin, se on Suomessa edelleenkin harvinaisen niin kuin enemmän sääntö kuin poikkeus, että porukka katkaisee sen vedenjuonin joku vuorokaus ennen sitä kilpailua, ja sitten mä oon miettinyt, että mikä helvetti siinä, niin kun mä oon ennenkin niin kuin vähän juottanut vettä, mutta nyt musta on tullut paljon rohkeampi. Että mä oon laittanut se, Mikaakin taisi juo joku pari litraa, sen on kisaa päivänä ennen sitä kilpailua, ja edellisenä päivänä jonkun 5-6 litraa vettä. Yeah. Eli ihan täysin normaalia vedenjuontia. Ja sillä me saatiin pelattua sitä hyvin semmoinen paineinen, ja se sanoikin, Mika sanoikin, että hänestä tuntuu ensimmäisen kerran, että hän räjähtää siellä lavalla. Ja no, mikä sen tiedä itsekin, mikä sen parempi fiilis poseerata, kun tuntuu, että pyssyt räjähtää ja tolleen noin. Mutta niin, se on siinä, että sitten me kuulin hirveästi semmoisia, kun moni sanoi, että eilen oli kunto hyvä ja sitä kuulee joka vuosi. Eilen oli kunto hyvä ja tämä aamunakin oli vielä hyvä, mutta sitten se väsähti ja se meni läjään ja, tai nesteytyi. Sanotaan näin, että nehän sanoo monesti, että se kunto nesteytyy. Todellisuudessa, kun sitten kysyit, että no mitä te teitte, että opetitteko te veden juomisen ja mitä kaikkea tämmöistä, niin sitten se on järkiä niillä, kenellä se kunto on painunut läjään tai nesteytynyt, niin sitä vettä ei ollut juotu. Se on ihan niin kuin sama homma joka kerran. Ja no, mitä meidän lihakset on sisältä? Nestettä. No vettä. Mm. Se on ihan sama, kun se tyynyt se vettä, että se pitää saada se vesi sinne lihakse sisälle, ei siihen ihon ja lihaksen väliin. Sitten kun totta kai me pitää juuakin silloin sitä vettä. Sitten kun me laitetaan vesihanat poikki, niin en tiedä miten pitkään joku tuommoinen veneen pilssipumppu pyörii ilman vettä ennen kuin se hirittää kiinni, niin miettikää sitten ihmiset niitä teidän munuaisia. Nimenomaan, nimenomaan. Tosi monesti ihmiset ehkä tekee sitä, että kunto ei ole sitä, mitä toivoisi. Että se ei ole sitten niin kuin viimeistään, niin kuin se ei ole vielä kireä. Ja sitten sitä kuvitellaan, että sitä nestettä imee pois vaan, niin se kuivuu. Mutta todellisuus on se, että sä voit niin kuin viimeistelyllä saada 50% sitä kuntoa ehkä paremmaksi, mutta sä voit sun viimeistelyllä saada sen 100% paskemmaksi myös. Et jos et saa viikko ennen lavalle nousua kuiva ja nesteetön jo basically,
niin se yleensä kertoo, että se ei ole mennyt tarpeeksi pitkälle se dietti. Että, niin kun puhutaan vaikka mun valmennettavassa Henry, oli, joka tuli kakkoseksi, se oli 2 viikkoa sitä ennen jo aika kuiva. Niin mä sanoin, että ei tässä tule mitään hätää, että me tullaan syöttää sua pari päivää ruokaa. Ja aika hyvin se piti myös nesteitä ja vähän kaliumin kanssa pelleiltiin. Ja pikkusen otettiin suolaa tuli pieni tauko, vaan että se puhalsi sen nesteen pihalle. Sitten taas syötettiin suolaa kisapäivänä sun muuta. Se meni niin kuin tosi helposti sillä. Niin kuin ihan vaan, niin kuin, että mä sanoin, että sä näytät. Sä oot jo niin kuin, että mä sanoin sille, että sä oot jo lava valmis. Että me ollaan maalissa jo, mutta maaliviivaa ei olla vaan vedetty vielä, niin oota siinä maalissa, että se maaliviiva tullaan vetämään siihen sun paikalle, missä sä seisot. Älä vaan, vika asia, mitä sä voit tehdä, niin sä käännyt ympärillä, että käännyt takaisin päin väärään suuntaan. Se oli vähän niin kuin semmoinen tilanne. Silloin sä tiedät, että asiat on hyvin ja siksi kannattaa olla vähän etukäteen mieluummin kunnossa, niin ei sitä tarvitse pilaa omaa kuntoa vikalla viikolla ja sitten selitellä jälkeenpäin. Kyllä, ja tuossa tuo on niin kuin se, että mitä me on aika hirveän monen muun kanssa päässyt tekemään, paitsi Hirvosen just Leksan kanssa, Aleksin kanssa, me on päässyt tekemään, että me ollaan voitu kuukausi ennen kisoja nostaa sen ruokamääriä. Että niin me ollaan, se toimii niin hiilarilla, se tekee offilla asiat niin helvetin tarkasti sun muuta, niin me ollaan semmoista 4200-4900 kaloria työnnetty prepille siihen lukkoon. Ja sitten se on tuolla persissä syvillä, niin kuin saatana urilla, että siihen voisi olla Oota, nyt pätkis vähän. Sun täytyy aloittaa uudestaan. Niin. Elikkä 4000 kaloria syöty ja sitten jatka siitä. 4000 kaloria prepillä ja sitten niin siellä on kuitenkin kuukautta ennen kisaa, niin siellä on niinku kunto on semmoinen, että se perse on niin syvillä urilla, että siihen voit laittaa niinku maksamattomat laskut urien väliin. Että niin sen kanssa ollaan pystytty tekemään sitä, että ollaan sitten lisätty jopa sitä ruokaa sinne loppua kohti. Okei. Okay, se sitten on kiihtynyt. No Leksalla toimi tosi hyvin, niin kuin mä kuulin. Me puhuttiin jo Tohdin kanssa kuukausi ennen kisoja tästä. Niin mä kerron sen vielä, kerron tuosta Henkasta. Miksi mä nimenomaan sitä Henkkaa? Mulla oli se ensin, Kemali voitti, eli Kemali oli mulla valmennuksessa, se voitti Suomen mestaruuden, Henkka tuli tuo 2, mutta Henkan mä oon rakentanut, niin kun, silloin kun se Henkka oli 19, ihan niin kuin mikkihiiri, mä oon rakentanut sen fysiikan ja niin kun ajatuksena, ja sitten niin vuosi ennen kisoja Henkka kysyi, että voisiko mä mennä kisaamaan, sitten mä sanoin, no mennään sitten, ei se mitään, sitten jos haluat ja näin, ja Henkka suoritti, mä haluan kehu Henkkaa, Henkka siis, kiitos Henkalle, että mä oon saanut valmentaa sua, ei saa sanoa, että on lemppari valmennettavia, mutta sä tiedät, bro, että on ollut tosi mahtavaa työskennellä niin pitkään yhden ihmisen kanssa, että Toni tietää, että kun saa työskennellä vuosia jonkun kanssa, että sä tunnet sen ihmisen kehon niin hyvin, ja Henkalla on kirkas tulevaisuus tämänkin lajin kanssa, mä tiedän, että se tulee tekemään uskomattomia juttuja tulevaisuudessa, mutta tuossa kun Toni sanoi äsken, että kuukausi ennen kisoja, niin sä nostit ruokamäärä, niin mä tein päinvastoin, koska Henkka söi 3600 kaloria four weeks out vielä. Ja sitten se oli niinku aika lailla kisakunnossa tai silleen, niinku tosi hyvässä kunnossa. Sitten Henkka vaan sanoi mulle, että se mua aika ärsyttää, se niinku vihlasi mua korviin, kun hän sanoi, että no eipä oikein tunnu vielä diettaamiselta. Se on kuukauden päässä mennyt kisaamaan. Mua vitutti se niin paljon, että sitten mä nappasin sit hiilarit vaan pois hetkeksi ja sitten mä tankkailin sitä välissä vaan. Mut se mua ärsytti niin paljon, kun ei tää edes tunnu, että mä oon menossa niinku, mä ajattelin, että nyt sen on pakko tuntua, että sen on pakko saatana, sä oot kyllä pari viikkoa kärsii nyt, että se tuntuu ansaitumalle enemmän sitten se kisaaminen. Mut se meni tosi hyvin, eikä lihasmassa tai mitkään sä niinku lähtenyt. Pikkusen toki, kun hiilarit otettiin pois, niin treeniteot ehkä vähän laski, mut se teki ennätyksiä vielä four weeks out salilla, niin kuin progressio vaan nousi. Että se on aika hyvä merkki, että en mä itse ikinä tehnyt enkkoja vielä 4 viikkoa kisoja lähellä, että kyllä mä oon yleensä voimaton siinä vaiheessa. Silloin tietää aika hyvin, että niin, jos pyöritään siinä four weeks out, että siellä on niin kuin alle 10% on niin kuin treenipainot heilahtanut alaspäin, tai sitten varsinkin, jos ne on vielä plussan puolella, progressio on tehty, ja sitten se tietysti silläkin ehdolla, että se näyttää se kunto myös oikeasti siitä, että ollaan four weeks out. Niin silloin asiat on mennyt todella hyvinkin. Joo. Mutta kuten Henkka ja Leksa, niin nämä molemmat kaverit teki sen off-seasonin, sen rakennuskauden vitun täsmällisesti. Henkka söi ihan saatanan paljon kanssa ruokaa sillä offilla. Niin silloin varmaan, mä muista tarkalleen enää, mutta jotain 5 tonnia ne kalorit. Niin tässä
Sano vaan. Joo, nyt vähän pätkäs. Otetaan vähän, että rupeaa tulla. No nyt tuli taas yhteydet takaisin. Niin. Se, me just sanon sitä, että kun kuuntelijat kuuntelette ja mietitte ehkä valmentajan ottamista sun muuta, niin ellekään niin kuin tehkö sitä niin kuin oikeasti sitä köyhän miehen ratkaisua. Mä otan prepille valmentajan. Joo, ei. Se on kai, siis, se on se, mitä valmentajat vihaa eniten. Se on niin haudattu niin kuin idea jo siinä. Niin kuin, mie tiedän joka kerran, että siitä ei tule ikinä niin hyvää kuin siitä, että siellä olisi vuosi tehty etukäteen niitä hommia. Että niin, se menee aina niin, että sä teet sen kisakunnon silloin offilla. Sä teet sen sun kireyteskin silloin offilla, vaikka sä et ehkä sitä silloin näe. Mutta se metabolinen systeemi, kaikki mitä siellä tapahtuu ja tehdään, niin se, että sitä pohjaa ei ole siellä. Ollaan ehkä syöty normaalia kotiruokaa. Vähän ei olla niin kuin tietoisia siitä, että kuinka paljon meidän kroppa sietää hiilaria, niin se on ihan hakuammuntaa niin kuin lähteä siitä sitten vetämään. Voidaan päästä hyvään kuntoon, kyllä, mutta ei ikinä niin hyvään, mitä jos siellä on tehty pohja. Jep. Et se on ehdoton. Joo, tässä mä sanon, miksi mä puhun Henkasta, enkä sitten Kemalista, joka voitti, niin Kemali tuli mulle 8 Weeks Out, otti mun yhteyttä. Hänellä oli joku valmentaja, jonka kanssa ei niin hommat toiminut ilmeisesti. En tiedä kuka, ei puhuta paskaa hänestä, ei mitään pahaa sanottavaa hänestä, mutta ei ilmeisesti kemiat mätsänyt tai jotain, ja halusi tulla mulle valmennukseen. Mä olin aluksi sillä lailla, en mä oikein, niin kuin, että Kemali näki, kuinka hyvää duunia mä teen Henkan kanssa, koska ne on kavereita, niin sanoi, pystyisikö sunkin valmentaa Timo auttaa mua. Mä olin koko ajan, en mä tiedä, en mä oikein tiedä. Sitten mä sanoin, no jos sä näytät, miltä sä näytät ja näytät kaikki sun suunnitelmat, mä voin vähän ehkä avaa sitä kaavaa ja katsoa. Mutta mä just selitin, että tää on niin kuin viimeinen asia, mitä yleensä halutaan. Mutta se tilanne oli sellainen, niin kuin, että tästä voi tulla hyvä. Ja sitten mä sanoin, että mä en sit oikein voi olla vastuussa siitä, että mitä se tulee, mutta hakuammuntaa, kuten Toni sanoi, ja mä aloin ampumaan, mä nostin, tuplasin sen kalorit tyyli heti vaan, siinä oltiin 8 weeks, mä sanoin, nyt tuplataan kalorit, mä haluan tietää, kuinka paljon sua voi täyttää hiilari, että ennen kuin sä alat niin kuin spillaa yli, että mä tiedän tästä kisaviikolla esimerkiksi, että montako päivää sua pitää täyttää, ja se oli tärkein asia, mitä me tehtiin, että koska mä syötin Kemaliin vissiin 3 vai 4 päivää riisiä, jotain 600 grammaa, tiedätkö, hiilaria päivää, kun se oli niin järkyttävän iso, ja sen metabolia vaan lähti käyntiin, kiihdytti vaan mitä enemmän sinne syötti, niin sitä kaveri piti vaan syöttää, ja se jäi silti niin kuin tyhjäksi, joka oli omalla tavallaan se strategia, koska mens fysiikki ei ole niin kuin kehorakennus, että sä haluat tulla järkyttävän lihaspainen most muscular, vaan sä haluat olla vatsa tosi sileänä ja niin kuin kuiva ja kireä, vaan että se on niin kuin enemmän mens fysiikki, niin se oli vähän hakuammuntaa ja mä heitin sokkona tikkaa ja osuin vaan napakymppiin. Mä sanoin, fucking ei, niin kuin, että onneksi se meni niin hyvin, mutta se on sano vaan. Niin, voihan siellä silti olla, että vaikka hän tulikin sulle kesken kaiken tuolle, niin, mutta eihän se tarkoita sitä, että hän ei olisi välttämättä sitä offia tehnyt aiemmin siellä kunnolla. No mä en, nimenomaan. Voinut silti niin kuin toimia, vaikka sillä offilla on ollut ehkä vähän toinen ohjeistaja, mutta jos siellä on niin kuin syöty tarpeeksi ja kiihdytetty sitä metabolia, että tässähän se näkyy sitten hiilarilla se toimi. Mutta Kemali sanoi mulle kisojen jälkeen, että hän ei ole ikinä tehnyt onnistunutta offia, että se ei ole ikinä niin kuin tehnyt, ja nyt kun me nähtiin, miten hyvin meillä mätsää kemiat ja hommat, niin mä vaan sanoin, että Kemali, se on vitun iso tyyppi, ja se on kisojen jälkeen, jumalauta, se lähti lomalle, kuukaudeksi, se on vieläkin lomalla, syönyt kuin mikä vitun läskikasa sika, anteeksi Kemali kun sanon, vittu se on vaan kasvanut ja kasvanut siellä. Niin kuin mä odotin, että kun mä pyysin kuntokuvia sieltä kisojen jälkeen, mä ajattelin, että nyt se on semmoinen lihapulla, että huhhuh. Mä vaan katsoin silleen, että no voihan vittu, tää äijä näyttää hyvälle. Se äijä vaan, niin kuin, se vaan yllättää mut koko ajan. Se yllättää mut koko ajan. Ja nyt me päästään tekemään eka offi kunnolla. Ja seuraavaksi mennään nyt classic fysiikkiin sitten. Niin mä sanon vaan, ottakaa kuule vaan 2024. Meiltä tulee test original classic fysiikki tyyppejä. Meillä on niin hyvä pohja tässä ja päästään tekemään kunnolla duunia, niin noin 2 tulee olemaan, kuulkaa vaan, ne tulee olemaan tosi vaarallisia siellä. Innolla odotan. Tämä on ihan parasta. Tämä on, niin kuin, tämä on se hieno puoli. Me ollaan kisaajia ja meillä on omat urat Kohosen kanssa, mutta jos te olette kuunnellut tätä podcastia ja nähnyt paljon me hymyillään ja puhutaan tästä niin onnellisen sävy, niin tämä on meidän intohimo ja me saadaan tosi paljon kiksejä tuosta valmentamisesta ja nimenomaan onnistuneesta tyypistä, joka saadaan olla vuosia töissä, töitä tehdään. Niin kuin, tämä on vaan vitu mahtavaa, että vaikka se oma kisaura joskus loppuu, niin tosi paljon samankaltaisia kiksejä voidaan saada edelleen sit valmentamisesta ja lajissa mukana olemisesta. Tämä on meidän suuri intohimo, että tämä on siistiä tehdä töitä tämän lajin parissa.
Se vähän sitä omaa tietä, minä tietyllä tavalla on aika kilpailuhenkinen kuitenkin. No en varmaan muuten kilpailussa, en olisi kilpailuhenkinen, mutta niin. Sitten pääsee kilpailemaan noiden valmennettavien kautta, ja siitähän se muodostuukin se, että minkä takia se valmentaminen on itselle semmoista tärkeää, ja miksi on semmoista tarkkaa hommaa sun muuta, koska se on niin kuin sama silloin, kun se mun kilpailija voittaa, niin minä voitan siitä. Että niin tuota, näin minä niin kuin aina ajattelen niitä asioita. Että, ja sitten aina se, että pitää miettiä, että kuinka haluaisi itseensä valmennettua. Mm-hmm. Se on niin kuin semmoinen tosi tärkeä juttu, kun mietit aina joka kerran, kun se valmennettava laittaa viestiä, että kuinka sille niin kuin vastaat, ja sitten kisojen alla sillä viikolla, että kuinka sinä olet sen kanssa yhteydessä. No totta, Herran Jumala, päivittäin. Minä siis kuulen vieläkin tuolla, että siellä annetaan niin kuin paperi käteen ja sitten viikon oma onnen nojassa. Mitä helvettiä. Ja ihan oikeasti, vaikka siellä nyt olisi joku helvetin hyvä valmentaja, niin kuin semmoinen, jonka valmennettavat on pärjännyt sun muuta, mutta jos sinä teet silleen, että sinä olet ehkä kerran sillä kisaviikolla yhteydessä sinun valmennettavan kanssa, niin kyllä se on paska valmentaja. Ihan oikeasti. Se on joka päivä, joka aamu kuntokuvat siinä vaiheessa, että niin kuin pystytään kartalla, että jos siellä tapahtuukin jotain huonoa, ei ruoka imeydy tai mitä ikinä, että tota, se pitää olla koko ajan kartalla. Tässä vaiheessa kysyä tekoälyltä saatana sitten, jos niin tota, kerran viikkoa ohjeistetaan sieltä kisaviikolla, että mikä homman nimi. Sitä hommaa pitää seurata niin kuin oikeasti joka päivä. No, Patrikin kanssa, kun tehtiin hommaa silloin, niin oli kisaviikko, niin Patrik vaati multa 2 vai 3 niin videopäivitystä päivässä kisaviikolla, kun sitä säädettiin sitä kuntoa. Siitä voitte miettiä, että riittääkö se Aanelainen lappu ja lykkämatkaa siihen hommaan hyvällä tavalla. Joka euro maksoi turhaan, jos semmoista valmennusta saat. Tota, miten sä itse oot valmentajana siellä kisossa? Ahdistaako sun, jännittääkö sun? Koska mä olin ihan vitun, niin kun, suomeksi sanottuna ahdistuneena, kun mä katsoin niitä mun kisaajia lavalla, ja niin kuin mä olin niiden kanssa koko ajan, niin kuin, mä olin itse asiassa mun kisaajan naisystävälle koko ajan, mulla oli WhatsApp auki hänen kanssaan tai Instagramiin, ja mä koko ajan sanoin sille ohjeita siellä, että nyt sanot tälleen, nyt teet tälleen, ja mä niin kuin kommunikoin ihan koko ajan siellä, mä olin koko ajan joka hetkessä mukana. Mä olin niin ahdistunut, kuin vittu ihminen voi olla. Mua ei ahdista yhtään, mä oon tosi onnellinen, kun mä ite menen lavalle, eikä stressaa, eikä hävetä, jos vaikka kunto on vähän huono. Mutta jumakautta, niin kun on toisesta vastuussa ja toisen kokemus, niin se on mulle jotenkin, mä otan sen niin helvetin vakavasti, tiedätkö? Se on paljon kovempi paikka oikeasti se katsomossa istuminen. Se oli joskus jääkiekkoaikanakin, se jos katsoit oman joukkueen peliä katsomosta. Ihan hirveetä. Ja siis samalla tavallahan se on tietysti, no eihän se nyt hirveetä ole katsoa niitä omia valmennettavia lavalla, mutta se jännittää jumalauta niin paljon enemmän. Jotenkin siinä on niin paljon enemmän tunnetta ja semmoista, kun siellä niin kun ootat sitä reaktiota, että onko se sun valmennettava tyytyväinen. Jos se ei ole tyytyväinen, niin se on aina semmoinen, niin kun, semmoinen että vittu, teinkö mie kaiken hyvin? Teinkö mie nyt niin kun, silleen, että tuliko siitä nyt, teinkö mie parhaani? Että haluat joka kerranhan siihen haluat, että se valmennettava tulee sieltä silleen, että se on niinku tyytyväinen siihen sen kuntoon ja kaikkea tämmöistä. Se on paras. Kyllä, kyllä. No kaikista parasta siinä. Että siinä on ne molemmat ääripäät on niinku jotenkin niinku paljon isommat kuin siinä omassa kisaamisessa. Kyllä. Tota... Ja sitten kun niitä on siellä 6 samana päivänä. Ja siinä on kyllä aika soppa kyllä. Mulla on ollut vaan 2 kerralla, että... Se on kyllä Suomessa vähän rankkaa valmentajana, kun kaikki kisaa samana päivänä. Haluan sanoa sen, että kyllä siinä aikamoinen hässäkkä se viikko on, että jos sulla on oikeasti, no, jos sulla on pelkästään ne 6 kilpailijaa, kyllä se sen voit handlata hyvinkin. Mutta sitten kun sä oot järjestämässä ne kisat, samaan aikaan vielä, oot hallituksen jäsenenä järkännyt niitä kisoja tässä tämän vuotta, ja sitten se viimeinen viikko, varsinkin ne viimeinen päivä, kun siellä ollaan laittelemassa, on kaikki tuomarikokoukset ja kilpailijakokoukset ja mitä kaikkea, hätlinkiä ja hoidat yhtä just toista asiaa, ja sitten sun pitää samaan aikaan käydä vielä katsomassa ne 6 valmennettavaa kaikkina iltana pitkin Tamperetta, kaikki on eri hotelleissa, niin kyllä vähän oli takki tyhjä. Pysitkö rauhallisena? Vai oliko yhtään semmoinen kuin... Kävikö vähän kierrokset ylhäällä missään vaiheessa? Ei siinä niinku, eihän sinne niille asioille niinku, ne on tehtävä ne asiat, mitkä on tehtävä. Joo. Et ei siinä mitään, ja mielellään minä valmennettavat näen ja niiden luo meen ja katon niiden kunnon. Ei se niinku,
Ei se ole siinä, että se ei tunnu vastenmieliseltä. Niin ei ottanut stressivaltaa tai ottanut susta niin kuin koppia. Ei, se on niin kuin jännä siinä, että siinä on se, että se on niin kuin, että jos siellä voit olla niin kuin prep coach, niin sulla pitää olla intuitio, sun pitää luottaa siihen omaan intuitioon. Että jos sä joudut ehkä tekemään, sä joudut tekemään oikeasti nopeita ratkaisuja, niin kuin, että sieltä voi perjantai-päivällä, esimerkiksi jos homma lähtee tiettyyn suuntaan menemään, niin sieltä voi miettiä siinä niin kuin 3 tuntia. Sun pitää tietää heti, kun se lähtee johonkin, mitä meidän pitää nyt tehdä. Ja siinä tulee se intuitio, sitä pitää uskaltaa käyttää. Sen me on huomannut, me on mennyt vaan sillä, että mikä mulla on tullut tunne, että mitä meidän pitäisi nyt tehdä, niin se harvoin menee väärin. Joo. Onko sulla vielä hetkiä, jos vedetään tuo viimeinen osio tuohon, jos käydään nopeasti läpi? Elikkä nyt kun ollaan puhuttu kehonrakennuksesta näin, niin nyt käydään Espanjan Pro-kisaa läpi, jossa on nyt ollut tosi iso tämmöinen keskustelu, että menikö sijoitukset vähän väärin. Eli Regan Grimes sekä Nathan Diasha. Ja Nathan hävisi ja Regan voitti. Nyt me Tonin kanssa katsotaan tätä line-upia ja vähän niin kuin itse annetaan omia mielipiteitämme tästä. Ja näette vähän, mitä mieltä me ollaan niin kuin esiintymisestä, kunnoista sun muusta. Otetaan tuosta esitys päälle. Koko näyttö. Tuosta noin. Kahden. Tässä katsotaan Nathan Diasha. Katsotaan tästä aluksi nopeasti. Okei, meillä on etu- ja sivuprofiilista. Nathanilla on aika rujo toi fysiikka, jos katsoo tuota leveät selkää edestä, niin kun on latsit alkaa tai ei ala, mutta se lihas pyöreys on silleen, että se on tosi ylhäällä, eli se selkä ei mene hirveän alas, ei luo niin isoa V-shapea, vaan enemmän tuommoinen Y-muoto, T-muoto, niin sanotusti. Et se luo toki pikkusen ehkä miinuspisteitä, ja mitä tämä tarkoittaa nimenomaan, jos sä katsot tuota keskimmäistä kuvaa, niin sä näet kyynärvarren ja selkälihaksen välillä paljon tyhjää tilaa, ja tätä me yleensä sanotaan niin sanotuksi frameiksi, rakenteeksi. Sä haluat yleensä täyttää kaikki semmoinen tyhjä tila, kun sä heität poserauksen, niin sit sun rakenteen välissä ei näe semmoista niin kuin ilmaa tai taustaa, ja tuossa esimerkiksi näkyy aika paljon tuommoista niin kuin tyhjää tilaa sen käden ja sen leveän selkäläksen välillä, ja tää on semmoinen asia, mitä me yleensä puhutaan niin kuin rakenteen täyttämisestä, mutta Nathanin rakenne on semmoinen, että se ei tule ikinä tuosta täyttymään, vaikka kuinka paljon se tuohon pihviä saa niin kuin tuossa poserauksessa, että myöskin kyseessä on paljon rakenneasiaa. Joo, tässä nimenomaan sekin haluaa itsekin sanoa tuosta, että tuossa niin kuin Nathanin just tuossa etuposeerauksessa, niin se ei ole mitään muuta semmoista häiritsevää. No nyt tässä ei näyttäisi tuuppalat edestä poseerausta, mutta tuo latissimus dorsi kiinnittyy noin ylös, niin siihen on, sitä on mahdoton saada semmoiset niin kuin oikeasti semmoiset jeitsmalliseksi tuota leveäselkä eestä poseerausta. Se tekee tuosta keskikropaasta tietyllä tavalla hyvin pitkän tässä poseerauksessa. Kyllä, kyllä. Onko tämä Regan? Ei, okei. Siinä menee tuon kaksi vertailuun, niin voidaan vertailla tämä nopeasti. Eli tässä nyt sanotaan, painetaan play vaan. Eli vasemman puoleinen nyt voitti. Ja tosi paljon sanotaan, että oikeamman puoleinen kaveri olisi voittanut. Ja ennen kuin me oltaan nyt vielä tarkemmin vertailemaan näin, ihmisten täytyy ymmärtää, että kyseessä on kuitenkin vain live-striimi. Livenä se on ihan eri asia arvioida ja nähdä. Sä näet eri asioita, sä näet detailejä, mitä sä et voi nähdä live-striimissä tai kuvissa. Ja sä et näe välttämättä kuvissa sitä liikehdintää ja siirtymiä poseerausten välissä, mutta nyt niin kuin live-streamin puolesta arvioidaan, ja sitähän ihmiset nimenomaan sanoikin, että live-streamin puolesta näytti siltä, että oikeanpuoleinen kaveri olisi voittanut. Etuanatominen. Kyllä Regan näyttää isommalle. Niin kuin. No se on nimenomaan tässä, että niin Regan näyttää isommalle, ja mulle pikkusen häiritsee tässä justiinsa tämä Nathanin noin ylhäällä. Se jotenkin jää mieleen tuo pitkä keskikroppa niin kuin tavallaan tuosta latseista alaspäin. Se jää tässä poseerauksessa mieleen. Kireys minun mielestä on tässä poseerauksessa, jos katsoo, niin se on hyvin pitkälti samaa luokkaa, että molemmat on kunnossa, että niin niissä ei niin kuin iso ero ole keskenään, aika tämän perusteella. Ja nyt tässä mä haluaisin sanoa jotain. Tässä niin kuin Nathanhan vetää tuon tuupalat ihan päin perässä. No niin, just tätä mä olin sanomassa. Eli voi olla, että hänen olkanivel ei käänny, että se ei pysty kääntämään sen kättä tarpeeksi näin, ja sen kädet näyttää suomeksi sanottuna paskalle. Ja tässä, jos mä olisin tuomari, mä en...
mä en tiedä tarkkoja nyt tuomarointikriteerejä, eikä mä tiedä, tietääkö Tonikaan tavallaan nyt, miten se tuomarointi pitäisi mennä niin kuin sääntöjen mukaisesti, mutta kyllä mä tämmöisessä tilanteessa antaisin aika paljon miinusta tuosta huonosta poseerauksesta. Kuitenkin kyseessä on maailman parhaimmat kehonrakentajat ja niin kuin ammattilaiskilpa. Nämä ei ole amatöörejä enää, nämä on ammattilaisia. Jos et sä pysty poseeraamaan tai joutu harjoitella sun, sä oot rakentanut sun fysiikan niin, että sä ei enää kykene liikkumaan edes kisojen sääntöjen mukaisiin poseerauksiin, niin kyllä mä näen sen niin kuin aika huonona asiana, tiedät sä. Eri asia, on loukkaantuminen, mutta kyseessä on nyt molemmat kädet. Tässä on frozen shoulder-hommaa tai jotain tämmöistä. Tuo näyttää niin kuin takakapseli, että tuohan ei ole etukapselista kiinni, koska se leveä selkä eestä lähtee kuitenkin tietyllä tavalla niin kuin aika hyvin. Ja se käsi ei vaan nouse tuonne ylös, niin siellä voi olla jotain tulehusta tai jotain tämmöistä sitten olkapäissä hyvin mahdollisesti, koska luulen, että tuon tason kehonrakentaja ei tee tuplia edestä noin vitun huonosti, jos siellä ei ole jotain vaivaa. Niin. Mitäs kireys tämän kuvan perusteella? No, sanotaan, että kyllä se minun mielestä edelleen on hyvin, hyvin samaa luokkaa niin kuin tuosta edestä. On, tietysti siinä on hankala verrata, kun Nathan on tumma, Riikan on vaalea, mutta ei tuossa nyt ihan älytöntä eroa. Ehkä pientä, no en uskalla sanoa tuohon, kun tuo valokin käy noihin Nathanin jalkoihin tuolla tavalla, niin minun mielestä aikatasoissa mennään sen suhteen, mutta tämä meni kyllä Riikanille tämä posa. Joo, posaros meni Riikanille. Mä tykkään kyllä siis, kuinka herkulliselle noin Nathanin hauikset näyttää, kunhan se vaan posaros. No, se, ne vaan niin kuin nousis ylös. Juu. Okei, meni suoraan sitten taakke ilmeisesti. Katsotaan toi selkä tästä näin. Mutta arvaappa mitä, jos Nathan saa tässä hauviksen huiput näkyviin, kyllä, niin se ei ole mitään muuta kuin sen oma homma, minkä tosin äsken sanoin, että en usko, että tämän tason kehonrakentaja poseeraa vituus, mutta näköjään poseeras sitten. Että niin vaikea sanoa tätä kireydestä, tämä on niin huono laatunen, tämä kunnon pikselimessä, vaikka pitäisi olla joku 4K-laatunen, mutta nopeasti näyttäisi ehkä tässä kyseisessä, niin ehkä niin kuin Nathan on pikkusen rapeampi, Regan on paljon paineisempi ja isompi mun mielestä. Tässä näkyy, Nathanin niin kuin tietyllä tavalla näyttää tässä, että tässä tulee tuo sen kapea keskivartalo, niin se näyttää jotenkin kapeammalta. Niin se luo tuota illuusioa vähän tuommoisesta siistimmästä maailmasta, mutta tuossa voi tuosta värikin tehdä tepposet, että ehkä Nathanille tuo, mutta suhteellisen tasaa. Katsotaan, se liikkuu. Katsotaan, miltä se liikkuessa. Tuleeko eroja? No ei oikein. Katsotaanpas leveä selkä. Riegelin pakara ei näytä nyt tässä nyt välttämättä niin urealle, mutta kyseessä on pikselimieskuva kuitenkin. Tämä pitäisi arvioida Riikanin veistään. Joo, Riikan täyttää tuon freimin, taas kun puhutaan niistä tyhjistä aukoista, niin katsokaa, kun Nathanilla näkyy noita tyhjiä aukkoja. Tämä on yksi juttu, mitä kisoissa katsotaan. Myös Nathan on, okei, voi olla kuvakulma näin, mutta se on vähän enemmän epäsymmetrisen näköinen. Ihminen ei kuitenkaan ole symmetrinen, mutta se on yksi asia, mitä kuitenkin kehorakennuksessakin arvioidaan. On kyllä vaikea, kyllä tämä on niin kuin helppo päätös, kyllä mitenkään niin kuin selvä. Hyvin tasaista, että minä ymmärrän, että tämä on voinut mennä kummin perin vaan. Mm-hmm. Ainakin tähän asti, katsotaan. No tässä näkyy Riikan. No, kato, tätä mä meinasin, että tuo Riikanin masu. Mihin se on nyt vähän niin kuin, tiedät, se käynyt tämmöistä raskaan sairaan kehonrakentajan juttua, tiedät, että se on tehnyt hirveästi pihviä, mutta mitä sä itse sanot, niin kuin tuosta niin keskivartalosta, niin kuin, että onko se vähän mennyt huonompaan suuntaan tässä? Vai onko se vaan nyt tämä kisakokemus? Se pitää ymmärtää, että silloin kun tuonne oikeasti tietyssä vaiheessa, kun sinne tahkotaan vielä vähän niin kuin lisää lihaa jo oikeasti niin kuin isoon ukkoon, niin kyllä se vaan on niin kuin enemmän sääntö kuin poikkeus. Että kyllä se keskivartalokin siinä samalla vähän levenee ja ottaa sitä kokoa, että niin mutta toi ei ole leventy, vaan tuossa vaan katoo diiteille. Tuo on tuommoinen tasainen pyykkilauta, tiedät sä. Vähän niin kuin, että se ei vaan niin kuin poppaa. Se voi olla pelkästään niin kuin ihan vatsalihasten kuntokin.
sitten siinä, että niin tota, vatsapalikat ei ole tarpeeksi isot. No, tuleeko lisää? Okei, tässä kertaa verrataan, onko tässä viikko vai kaksi viikkoa eroa näiden kahden kuvan välillä? Voidaan vähän vertailla tätäkin kuntoon. Vähän erilainen valotus ja värit. On, joo, joo, vaikea vähän sanoa, ja poseroskin aina vähän vaihtuu. Mutta en muista, että Reaganin niin kuin ennen, että miltä sen keskivartalo on, siis niin kuin vatsalihasten erottuvuuden puolesta näyttänyt muun muassa, jossa tuplat eessä poseissa pitäisi nähdä vertauskuvaa niin kuin siihen kuitenkin. Kyllä tämä menee... Nathan on vähän hassus kulmasta. Niin oli vähän, mutta mun mielestä Nathanin rinta näytti paksummalta tuossa. Katsotaan tää. Kyllä Nathan näyttää kireemmälle. Kyllä mä sanoisin, että kireydessä Nathan niin kuin vie nyansseja Reaganille. Reagan on paineisempi tässä. Kyllä se voi pikkasen kireempi olla tuo Nathan, ellei sitten just näiden kavereiden värihämää tässä sitten streamin kautta. Että... Toni, etkä sä nyt ole vaan rasisti, kun sä tuot ton ihon värin koko ajan. Kato tuota etureiden ihoa, niin kyllähän se nyt näyttää siinä niin kuin tuommoiselta rupisemmalta tuo Nathanin etureisi, että siinä, se on niin kuin rososempi, että kyllä siinä sitä erottuvuutta ehkä pikkasen enemmän on. No tässä näkee ehkä niin kuin... No tossahan itse asiassa näytti noi vatsapalikat ihan hyvälle, kato. No, pääsikö me vielä taakkepäin tässä Reaganilla. Et kyllä ne niin kuin tulee, mutta onko sitten vähän poserausjuttu tai... Se voi olla, että sitten on aika filled up, eli on täytetty aina. Ei vaan niin. Ollaan tiedetty kuitenkin, että siellä on Nathan vastassa, että katot noita sen olkapäitä ja kuitenkin tuolle, että se on semmoinen aika paksukin tietyllä tavalla. Niin siinä on voitu vähän pelata, että Reagan ei ole kuitenkaan se isolihasin kehonrakentaja. Tuossa sarjassa niin sitä on pelattu varmaan täyteen tuohon ja sanotaan tälleen, että samaan peliähän me pelattiin Nikkisen kattoon SM, jos nyt haluaa vähän verrata. Huomaa kyllä, että Reagan on ollut nimenomaan Miloksen valmennuksessa, niin kuin huomaa, miten se fysiikka muuttui, niin jotenkin fysiikasta näkee, kuka on ollut valmentamassa. Joo, mutta ei voi sanoa sille, että tämä olisi huono mennyt. Ei, parempaa päin on mennyt kyllä, mutta kyllä. Vähän pitää tuota keskivartalla, tuota se niin kuin tulee detailina sitten tuonne Olympiaan. Ja tässä alkaa sitten tämä perus itkeminen. Mä omalla tavallaan, siis mä vihaan sitä, kun kisojen jälkeen valitetaan, tiedätkö, että sitä tätä olisi pitänyt. Mutta sitten taas, jos kyseessä on, pääsetkö sä Olympia vai et, isot rahasummat, niin, ja se on se uran tärkein ja sen elämän tärkein juttu sillä hetkellä, niin joo, voin ymmärtää, mutta siltikään mä en jotenkin haluaisi itse ainakaan, niin kuin, no... Siinä menee vähän niin kuin vastustajan kunnioittaminen. Joo, niin ja sitten kun tuntuu, että ne vähän siellä, että se olisi Reaganin syytä, että se voitti, niin kuin, että ei se ollut se tuomari siinä, tiedät sä. Jep. Että niin tota, että siellä voi niin kuin olla noin ylimielinen, että siellä on kuitenkin, siellä on hyvät tuomarit ja tälleen, ja pitää ymmärtää se kehonrakennuspeli, kun on semmoinen, että vaikka sinä olisit siinä niin kuin niiden lapussa, niin olisit saanut jokaista poseerauksesta sijoituksen vaikka kakkoseksi. Jot jokaista poseerauksesta toiseksi paras, niin sinä voit silti voittaa sen kehonrakennuskilpailun. Joo. Eli kun se pisteen lasku menee sillä tavalla, että paras ja huonoin pisteytys joka poseerauksesta poistetaan, tai joka kierroksella, niin tota, se pisteen lasku antaa vain mahdollisuuden siihen, että jos jollakin on kaikki vaikka kakkosessa, jos on keskiarvo, silloin parempi. Kyllä. No, aika vaikea tuosta päättää livestreamin puolesta, mutta tota, ehkä siellä sitten... Minä olisit laittanut niistä voittamaan. Ai, minä vai? Niin. No, ehkä tämä mun hiljaisuus osaa sanoa. En mä oikein osaa sanoa juuta tai jata. Ehkä mä tykkään itse... Jopa fanitan ehkä Reagania enemmän niin kuin personana, että siitä voi tulla ehkä vähän fanikiikaria, mutta mun mielestä Reaganin fysiikka on
kauniimpi, joka nyt on taas genetiikka-asia, että se on niin kuin paljon nätimpi, se ei ole niin rujo, vaan siinä on kivempi flow. Ja ehkä Reaganilla oli myös kivempi se ulosanti siellä lavalla, kuin sitten se, että niin kuin se Nathan on vähän semmoinen, I don't want to call him a dickhead, but you know, niin kuin vähän tulee semmoinen, niin kuin varsinkin tuosta videosta, mitä se laittaa, että sekin voi vaikuttaa, se voi vaikuttaa tuomareihin, jos ne kattelee sen matskuun ja se on tuommoista, niin kuin se tulee heti, niin kuin mitä me ollaan puhuttu tämä koko podcast tässä, että se, niin kuin se alitajunta, mitä sä ajattelet ihmisestä, sun ulosanti, se voi olla, että ehkä noiden puolesta, että se flow on kivempi, mä fanikiikaron Reagan ja odotan siltä paljon, ajattelen, että se voi olla Mr. Olympia ehkä joskus mahdollisesti, niin kuin, että tota, ehkä mä en näe itse niin kuin Nathania voittavan olympiaa ikinä. Tiedätkö? Siinä on, mä sanoisin kanssa, että mun mielestä tuo meni niin kuin oikein. Että Reaganilla on semmoinen paljon tasapainoisempi se fysiikka ja tuo, siinä tekee paljon se, että kun Reagan on tavallaan tuommoinen, että sillä on kaikki silleen aika sopusuhtaa toi niiden kanssa, niin se saa mun mielestä tuon Nathanin näyttämään varsinkin sen just sinne ylös kiinnittyvät latsit, niin se saa sen parissa poseerauksessa näyttämään vähän hassulle siinä vieressä. Juu. Että se ei yksin näyttäisi niin hassulle siinä, eikä nyt millään tavalla, että miehän olisin niinku ihan onnellinen, jos me näyttäisin Nathanilta. Nathanilta ei niin, silleen, jos niin kuin me oltaisiin tuossa vieressä, niin miltä me näytettäisiin, mutta niin kuin näyttämään meidät kyllä ihan sirkuspelleet tuossa. No, mutta sä oot kyllä ammattilainen, että sun kyllä pitäisi vähän niin pikkuhiljaa. Nathanin vieressä ollut, koska minun mielestä Nathani, olikohan se Romaniassa 20 sitten. Oliko Reagan siellä? Ei. Sen piti olla, mutta se ei ollut. Joo. Okay. Siellä oli Rölli Winklaarit. Ja olisiko ollut Rölli vika kisa jopa? Oli. Joo. No niin. Mutta sä voititko sä Rölli? Jäi vähän hampaankoloon kyllä nyt. Joo. No, mutta jäi päänahka saamatta. Hei, jäi muuten, jos saat vielä paljastaa, niin milloin uskallatko sä paljastaa sulla, onko sulla suunnitelmaa nyt? Tai sä taisit sanoakin, että ei ole oikein tarkkaan vielä kuvio, mutta onko teillä joku semmoinen tähtäin, milloin no, on siinä, no joo, on siinä kyllä. Mä voin suoraan sen sanoa, että kyllä niin kuin ensi touko-kesäkuulle ollaan vähän mietitty. Että niin tota, katsotaan nyt, että jos se näyttää siltä silloin, että kehtaa lavalle mennä ja tolleen on, niin sitten mennään. Että sinne kuitenkin nyt tähtäin. Onko sitten vain niin yksi kisa vai mahdollisesti parikin? Kyllä, mielellään useampi. Kyllä se kaksi on kyllä minimi, että mitä lähtee sitten katsomaan. Katsotaan. Onko kesäkuu on kyllä siis on tälleen niin kalenteriin laitettu. Että mennään, ja no, mennään sitten siinä vaiheessa, jos näyttää aiemmin jo kovalta hyvältä, niin tuota, mennään silloin, kun ollaan valmiita. Kun meillä ei ole yhdet SM:t vaan vuoteen, vaan niitä on joka toinen viikonloppu, joka viikonloppu tuolla jossain päin maailmaa noita kisoja, niin sinne vaan, sitten kun sille näyttää. Ja eikä sitä tiedä, jos se saattaisi vaikka täällä Brasiliassa kilpailla. Niin, never know. Se voisi yhdistää kaksi kärpästä yhteen. Niin. Ja sehän ollaan ihmiset sitten sovittu, että on ihan on tulossa tänne kyllä jossain vaiheessa, ja siitä tulee kyllä sitten kontenttia, että joo, kyllä se on sovittu juttu. Kaikessa rauhassa vaan, mutta mahdollisesti sitten ensi vuonna katsotaan. Mutta tota, hei, tämä meni niin kuin jo melkein tunnin yliajalle, mitä me puhuttiin Tonin kanssa. Eipä mitään, tästä tuli hemmetin hyvä jakso. Kiitokset Tonille, kun tuli höpöttele taas. Laittakaa Toni seurantaan niin Instagramissa kuin hänen YouTubessa. Toni ei välttämättä nyt YouTubeen niin ahkerasti postannut, mutta varmasti anteeksi? Kyllä minä sen vielä aloitan uudestaan. Juu, kun aikakausi on oikea, niin sit sieltä tulee kyllä Tonilta taas niitä kisaklippejä ja sun muita. Jos haluatte nähdä sen Tonin Islannin voiton, niin käykää katsomassa Tonin YouTube-kanavasta kanssa sen, miltä se näytti, ja ne tuntemukset sun muut hauskat häröilyt. Mutta eipä mitään, kiitos Tonille, ja nähdään ensi jakson parissa. Se on moro.